Tervetuloa Puheenaihe podcastiin ja tänään meillä on aiheena Putinin historia, nykyisyys ja tulevaisuus. Ja me ollaan saatu tänne vieraaksi vanhempi tutkija ulkopoliittisesta instituutista Jussi Lassila. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja mun nimi on Leevi Leivo ja mun kanssa täällä tänään hostaa Rami Kurimo. Joo, tervetuloa myös mun puolesta. Jes, lähdetään päivän teemaan eli Vladimir Putin. Tästä on tietenkin jonkun verran tässä nyt viime kuukausina puhuttu eri yhteyksissä ajankohtaisten tapahtumien vuoksi, mutta voitaisiin alkuun mennä vähän siihen historiaan, että mikä niin kuin on Putinin tausta, niin jos lähtee vaikka sieltä ihan jostain, tai no mistä sun mielestä Jussi kannattaa lähteä, onko se 90-luku vai jopa sitäkin ennen? Se on hyvä kysymys. Varmaan riippuu, mitä me halutaan painottaa. Voitko vaan ajatella, että merkityksellisemmäksi alkoi muodostua vasta 2000-luvun oikeastaan sen ensimmäisen kahden presidenttikauden jälkeen, että nyt on erityisen niin kuin pinnalla taas nimenomaan tässä Putinin nykyisessä asemassa ja lähinnä diktaattoriksi tulemisensa jälkeen tai sen yhteydessä, niin mennä tavallaan tähän hänen KGB-taustaan ja ajatella sitä, että se kaikki kumpuaa sieltä. Mä itse olen vähän ehkä skeptinen sen suhteen. Sillä on oma vaikutus. Mä en kiistä sitä, että kun henkilö vanhenee ja varsinkin kun valta muuttuu absoluuttiseksi, niin silloin voi aktivoitua kaikenlaiset nuoruuden näkemykset ja on kiistatonta, että hän on par excellence neuvostosukupolven edustaja ja vielä Neuvostoliiton turvallisuuspalvelujen edustaja ja sitä kautta kumpuaa hänen maailmankuvansa. Eli tavallaan kyllä mä niin kuin nämä näkisin tekijänä. Siis kaikkein tärkeimpänä mitä mä on, että hän on neuvostosukupolven edustaja 50-luvun alussa 52 syntynyt. Hän on turvallisuuspalvelutaustainen, eli kyllä nämä on ne tekijät, mitkä on tavallaan on ollut tärkeässä roolissa ja sitten se, mitä se kaikki muu siihen on tullut, niin silläkin on tietenkin vaikutusta, mutta kyllä nyt se, miksi Putinista on tullut Putin, niin se on enemmän ehkä tulosta, tai miten minä sen näen, niin on tietenkin tulosta tästä niin kuin Venäjän valtasysteemistä, että kyllä me valitettavasti voitaisiin olla ihan samanlaisessa tilanteessa, jos Putinin paikalla olisi joku toinenkin. Niin voiko sanoa, että onko Putin jotenkin samanlainen tai erilainen kuin muut vallanpitäjät, mitä Venäjällä sitten on ollut historiallisesti? No tämäkin on erittäin kysymys, sanotaan, että ilman muuta sillä henkilö, siis just tällä, että jos meillä olisi tullut joku, otetaan nyt esimerkkinä, että Boris Nemtsov, siis edesmennyt oppositiopoliitikko, joka oli silloin Jeltsinin, siis Putinin edeltäjän tässä ikään kuin semmoisessa jopa presidenttipörssissä tai seuraajapörssissä yhdessä vaiheessa hyvinkin korkealla ja just niin kuin tapahtumat olisivat edenneet toiseen suuntaan, niin Nemtsovista olisi tullut ja voi sanoa, että ilman muuta Venäjän suunta olisi ollut toinen. Mutta kyllähän me tiedetään sitten taas, jos otetaan toinen esimerkki, että aikoinaan joku Robert Mugabe esimerkiksi Zimbabwessa, niin häntä pidettiin hyvinkin länsimielisenä uudistajana ja kun aika kuluu, niin hänestä tuli kaikkea muuta. Ja kyllähän me niin kuin tavallaan, mäkin peräänkuluttaisin sitä, että Putinissakin on aika toisenlainen niin kuin sävy, kun katsoi just tässä vähän aikaa sitten jotain hänen lehtihaastatteluja jostain vuodelta 2001 ja silloin, kun oli tämä esimerkiksi nämä kaksoistorni-iskut Yhdysvalloissa, niin oli hyvin voimallisesti tällainen ja siinä oli just tämä keskustelu siitä, että jonain päivänä ehkä Venäjästäkin voi tulla NATO-jäsen, että kyllä se poliittinen niin kuin konteksti sitä määrittää ja jos kehitys olisi mennyt hyvään suuntaan, Venäjä olisi päässyt kukoistuksen tielle ja hallinto ikään kuin jonkunlaiseen sellaiseen asemaan, missä hän ei ole uhattuna, niin nähtäisikö me tätä, että tässä mielessä mä edelleen niin kuin on taipuvainen se, että kyllä se niin kuin, että ei Putin, vaikka hän on absoluuttisesti vallassa tai jotain muuta, niin silloin kuitenkin hän on riippuvainen erinäisistä olosuhteista. Olkoonkin, että hän on nimittänyt lähipiirikseen aika lailla kavereita, jotka on kanssa sieltä KGB:stä, mutta ei ne läheskään kaikki. Sanotaanko näin, että mahdollisuus tai on hyvät mahdollisuudet siitä, että Venäjä olisi toki toisenlainen ilman Putinia tai jos Putinin paikalla olisi joku toinen, mutta kyllä silti ne tavallaan semmoiset tietynlaiset rasitteet ja riskit siihen, että oltaisiin vähän niin kuin tämmöisessä samantyyppisessä tilanteessa. Ei nyt ehkä tämmöistä sotaa Ukrainassa, se on semmoinen omanlaisessa niin kuin Neuvostoliiton tämmöinen imperiumin paluun haikailu, mutta sitten tavallaan tämmöinen korruptoituneisuus, takertuminen valtaa ja niin päin pois, niin se kyllä valitettavasti. Joo, muistaakseni SDP:n Kimmo Kiljunen oli ainakin sitä mieltä edelleen, että jonain päivänä Venäjä vielä tulee liittymään NATO ja tähän niin kuin läntiseen yhteisöön. Miten jos menee vähän tähän Putinin alkuaikoon, just tämä 2000, ja voisiko sanoa ne ekat presidenttikaudet, ja siinähän oli välissä, että ei ollut, oli tämmöinen järjestely, niin
mitä niillä kausilla sitten tapahtui tai millainen se niin kuin kuva, mitä silloin välitty Putinista ja Venäjän tavallaan yleisemmästäkin suunnasta, niin millainen se oli? Niin, se pitää sitten ehkä peilata just siihen, että mikä ne taustat, mitä Putin tuli valtaan. Tässähän on semmoinen, mitä paljon, mikä on semmoinen aika vedenjakava tekijä, niin on esimerkiksi tämä, että kuinka paljon, mikä oli tavallaan näiden kerrostalon räjähdysten silloin elokuussa 1999, jossa on siis paljon tietysti syytetty siinä aikana, kun itse asiassa Putin oli pääministerinä, niin oliko ne niin kuin tavallaan järjestetty sen takia, että kansalaiset saadaan tämän toisen Tšetšenia-operaation taakse, ja sitä kautta Putinhan loi kannuksemansa presidenttinä, ja se sopii erinomaisesti tähän kuvaan, mikä meillä tällä hetkellä on, että keinoja kaihtamatta ja nimenomaan tämmöisen niin kuin ulkoisten uhkakuvien kautta, mutta kyllä mä tämän kuitenkin näen sitten loppupeleissä semmoisena aika sivujuonteena, että kyllä se suuri kuva oli siinä, että okei, tämä Tšetšenia-kysymys varmasti oli Putinille tärkeä, mutta siinä oli siis onnenkantamoiset, eli tavallaan se eri kaikkea tämä öljyn maailmanmarkkinahan romahdus, joka jatkui sinne vuosituhannen vaihteeseen ja sitten se lähti niin kuin nousuun ja sitten tuli tietyllä tavalla tämmöiset, että Putin teki sillä tavalla oikeita siirtoja, että me oltiin tilanteessa 90-luvun loppupuolella, silloin 98, kun oli tämä ruplaromahdus, että tavallaan niin kuin valtiohan oli menettänyt otteensa. Että jos muistatte, mitä se oli Venäjän 90-luku, niin silloinhan oli siis tämä, että valtio oli niin kadottanut otteensa ja erilaiset rikollisjärjestöt, suurin piirtein järjestäytynyt rikollisuus oli mukana. No Putinilla itsellään oli kiistatta näihin yhteyksiä, siis Pietarin ulkomaankaupan satama 90-luvulla niin oli järjestäytyneen rikollisuuden hallussa hyvin pitkälle ja ollaksesi siellä kaupunginhallinnossa, niin sulla täytyy olla siellä kontakteja. Eli tavallaan se oli myös niin kuin tavallaan tässä, missä operoitiin ja siinä mielessä nämä yhteydet, hänen, niin kuin yhteydet järjestäytyneeseenkin rikollisuuteen oli varmasti niin kuin ilmeiset, mutta se oli enemmänkin just tämmöinen ehkä maan tapa ja keino, jolla nyt on mahdollisesti ainoa mahdollinen tapa melkein toimia. Se, miksi tämä Putinin asema muodostui sellaiseksi ikään kuin täysin vaihtoehdottomaksi, jopa jo silloin, jolloin oli mahdollisuus kansalaisilla esimerkiksi vaikka nyt protestoida tai oppositiolla olisi ollut mahdollisuus toimia, niin oli silloin just 2000-luvun alussa, jossa tämä öljyn maailmanmarkkinahinnan nousu vaurastutti hyvin nopeasti venäläisiä ja sehän näkyy sitten niin kuin kaikissa niissä niin kuin, mielipidekyselyissä ja muistan niin kuin itsekin ajatellen, että niin kuin, toki siellä tuli sitten nämä Hodorkovskin pidätykset 2003 ja sitten kasvava TV-sensuuri ja kaikki muu, mutta sitten kun mä pistän sitä niin kuin yrittää ajatella siellä niin kuin venäläisestä perspektiivistä, niin siihen 90-luvun kaaukseen verrattuna, niin ne oli todella niin kuin pelastaja. Ja jos niin kuin ajattelin, että ihanne tapaus olisi ollut todella se, että esimerkiksi tämän kahden presidenttikauden jälkeen, niin hän olisi todella luopunut vallasta, että silloin kun Medvedev tuli tilalle, niin hän ei olisi enää palannut. Hän on siellä todennäköisesti, niin kuin voisi sanoa myös länsimaistenkin silmissä, niin kuin tietyllä tavalla jonkunlaiseksi hyvinkin merkittäväksi Venäjän uudistajaksi ja sillä tavalla, että hän niin kuin toi tämän palautti jonkunlaisen järjestyksen tämän Jeltsinin ajan kaauksen jälkeen. Ja kyllä nyt niin kuin tavallaan ollaan aivan toisen tyyppisessä tilanteessa. Että kyllähän nämä on niin kuin edelleen ne asetelmat ja se perusta, johon iso osa venäläisistä vieläkin luottaa. Eli siellä on koko ajan läsnä tämä 90-luku. Haluatteko te paluta 90-luvulle ja vakaus? Ja tähän Venäjä tai Putin käyttää koko ajan, mutta se yhä ontommaksi se tulee siinä mielessä, että aika kuluu. Ja nyt on jo sitten Putinin aikakaudella on syntynyt ikään kuin oma nämä niin sanotusti Putinin lapset, jotka on sitten tätä kaikkein kriittisempiä, joka on nyt tietenkin ymmärrettävää, että heihin vetoa sellaiset vetoomukset niin kuin sitä kaaoksen ajasta, varsinkin kun ei ole enää näköpiirissä mitään sellaista nousua, mikä silloin 90-luvun jälkeen tapahtui. Joo, okei. Eli 90-luku kaaoksen aika ja kun sanot, että valtio oli menettänyt silloin otteensa, niin kuka on valtio tai mikä on valtio Venäjällä? Eli mitä palikoit siihen sitten kuuluu? Niin, se on se suuri kysymys, että millaiseksi valtio muodostuu. Tämähän on, jos menee nyt siihen taustaan, niin semmoinen aikamoisen jossittelun kysymys on, että olisiko voinut muodostua silloin 90-luvun alussa ikään kuin, että jos me ajatellaan nyt toimiva valtio ja käytetään nyt mittatikkuna ja referenssinä niin kuin länsimaisia toimivia yhteiskuntia, mikä on mun mielestä aivan perusteltua. Ja mä itse ajattelen näin, että niiden tuleekin olla se mittatikku, että mä en itse tykkää yhtään semmoisesta puheesta, että Venäjä ei voi koskaan tulla siksi tyksi tai täksi, koska ikään kuin ajatellaan, että se olisi jotenkin kulttuurina jotenkin toisen tyyppinen. Että me löydetään maailman siivu vaikka kuinka paljon erilaisia
yhteiskuntia, jossa kuitenkin tavallaan ne tietyt peruspalikat pitää olla. Eli tietynlainen, jos ei nyt vallan kolmijakoa, niin jonkunlaiset tämmöiset vastavoimat pitää olla olemassa. Eli jos joku esimerkiksi hallitsee, niin pitää olla oppositio, pitää olla tuota jollain tasolla riippumaton oikeuslaitos, eli jonkunlainen sellaiset niin kuin sopimisen rakenteet, johon kansalaiset voi luottaa. Ja näitä ei oikeastaan Venäjälle missään vaiheessa muodostunut. Eli me ei pystytty juurruttamaan riippumatonta oikeuslaitosta. Ei syntynyt sellaista niin kuin kilpailevaa oppositiota, joka olisi muodostanut riittävän vastavoiman jollekin vallassa olijalle, ja tässä on ehkä se kaikkein selittävin tekijä, että kansalaisilla ei ollut kiinnostusta. Eli jo 90-luvulla oli nähtävissä se, että kun Jeltsinin asema alkoi heikentyä ja hänen suosionsa oli pohjamudissa, niin tämä vastavoimat oli vieläkin heikompia. Ja tämä on antanut, tässä mä puhun, nyt mä palaan siihen, että mikä on valtio Venäjällä, se on se, joka sen sattuu saamaan ja pystyy vakiinnuttamaan asemansa, ja Putin osasi tietenkin tämän pelin. Ehkä tässä tulee mukaan hänen KGB-taustansa, eli hän osasi sen pelin, jolla niin kuin nämä tällaiset orastavat vastavoimat osataan eliminoida. Mutta tietyssä mielessä hän jatkoi Jeltsinin perintöä, koska Jeltsinillä oli jo tämä sanonta, että jonkun pitää olla pomo tässä maassa. Ja hän ei antanut arvoa esimerkiksi parlamentille, hän ei antanut arvoa niille niin kuin mekanismeille, jota kautta esimerkiksi Venäjä olisi voinut kehittyä parlamentaarisempaan suuntaan. Et tässä mielessä niin kuin, se, mitä Venäjällä on juurtunut hyvin vahvasti tämmöinen ajatus se, että jos sä saat vallan, niin sun pitää kaikin keinoin pitää se ja luottamus sopimisiin, luottamus kompromisseihin ja jonkunlaisen konsensuksen kautta syntyvään semmoisen yhteisen päämäärän, niin se on valitettava heikko. Toi on maailmalla itse asiassa yleisempi, jos miettii, että maailman väkiluku, niin eikö isompi osa asu kuitenkin tämän tyyppisissä maissa? No kyllä, tämä on myös hyvä, että siis onko demokratiat ja autoritarismit. Tämä on nyt myös vähän, miten sitä katsotaan. Nythän on esimerkiksi tämmöinen Varieties of Democracy-projekti, jossa on semmoinen indeksi, joka mittaa tavallaan niin kuin demokratioiden lukumäärää ja autokratioiden lukumäärää. Ja kyllä itse asiassa taitaa edelleenkin, jos sitä katsotaan niin kuin laajasti, että me poistetaan tämmöinen, että me puhutaan vain ikään kuin janalla täysin sulkeutunut autokratia tyyliin Pohjois-Korea ja sitten janan toisessa päässä on joku Tanska tai Ruotsi ikään kuin tämmöisenä äärimmäisenä niin kuin liberaalina demokratiana ja sitten kaikki valtiot on ikään kuin tällä välillä. Niin tässä janassa niin itse asiassa demokratioiden määrähän ylitti autokratioiden määrän vasta joskus runsaat 10 vuotta sitten. Mutta jos sitä arvotetaan niin, että miten tällä hetkellä se kehitys on mennyt, niin me nythän on näkynyt jo vuosikausia tämmöinen demokratioiden taantuminen. Eli on tullut tämmöisiä niin kuin autokraattisia niin kuin piirteitä lisää. Eli toi, että suurin osa elää, niin sitten se riippuu, että mihin sä sitä peilaat. Että itsevaltaisten systeemien niin kuin historia on huomattavasti pidempi kuin demokratioiden historia. Eli tässä mielessä niin kuin viimeisen 100 vuoden aikana, niin jolloin tavallaan tämä demokratian nousu on tapahtunut ja erityisesti siellä viime vuosisadan loppupuolella 80-luvun aikana, niin se on myös tarkoittanut sitä, että näiden autokratioiden luonne on muuttunut. Tästä tuli itse asiassa hyvin vähän aikaa sitten, en muista oliko Twitterissä jonkun tutkijan, niin se oli yhteen tutkimukseen itse asiassa viittasi, että kuinka monta opposition vastustajaa keskimäärin itsevaltaiset järjestelmät tappoi 60-luvulla ja kuinka paljon ne tappaa tänä päivänä, se määrä on romahtanut. Eli tässä mielessä nämä itsevaltaiset systeemit on tullut paljon ikään kuin pehmeämmiksi ja sitä kautta se pehmeämmys tarkoittaa siitä, että ne on omaksunut tämmöisiä ulkoisesti demokratian piirteitä, vaaleja, kaikkea muuta, joka on Venäjän tässä mielessä hyvin tyypillinen. Eli siellä on ulkoisesti ja formaalisti elettäisiin ikään kuin demokratiassa, käytännössä valta ei vaihdu. Eli tämmöiset Pohjois-Korea-tyyppiset valtiothan on itse asiassa tänä päivänä aika poikkeus. Niin kyllähän sekin kertoo jostain, että halutaan ikään kuin esittää demokratiaa, että on presidentti ja on niin kuin just nämä vaalit ja nämä, niin että jotakin valtaa tavallaan tämmöisellä läntisellä systeemillä on ollut. Ilman muuta, toi on just se pointti, eli tavallaan se, että, ja sitten tyypillistämään vielä, että kaikki, jos on vielä niin kuin irvokkuus, että sellaiset valtiot, jotka sanoo oman maan nimessään demokraattinen, on yleensä kaikkea muuta kuin demokraattisia. Eli tämä kuvastaa jotain kuvastaa sitä, että halutaan omaksua. Eli se tavallaan liittyy siihen niin kuin legitimointiin ja oikeuttamiseen. Ja kyllähän se niin kuin tavallaan koko ajan on se kansan pelko ja sen kontrollissa saattaminen. Eli demokratiahan on askel, aito demokratiahan on askel aina siihen, että se valta uskalletaan
tai ehkä se ei ole uskalluksesta kysymys, vaan se pitää luovuttaa. Eli jos me ajatellaan sitä vaan niin kuin ihan minimalistisesti valtataistelun kautta, eli vai jos aikaisemmissa yhteyksissä käyttänyt tavallaan vähän tätä, että se on tietynlainen niin kuin tämmöisen niin kuin huumekartelliin tai toisiaan tappavien rikollisjärjestöjen tapa sen niin kuin logiikkaa, että niillä on joku vaihe, jossa ne tappaa toisiaan niin kuin reviireistä ja sitten jossain vaiheessa ne huomaa, että tämä ei johda mihinkään. Eli sitten he sopii tavallaan, edetään ikään kuin tähän sopimisen tasoon, jossa niin kuin tunnustetaan vastapuolen olemassaolo ja sitten sovitaan ne pelisäännöt, on ne sitten reviirejä tai jotain muuta. Ja tästä ikään kuin vähitellen edetään siihen, että pyhä niin kuin päästään niin kuin jalostuneimpiin sopimisen keinoihin. Ja tätä mä oon käyttänyt nimenomaan, että Venäjän niin kuin politiikka on aika lailla vielä oikeastaan sellaisella rujolla tavalla, erityisesti 90-luvulta ehkä tähän 2000-luvulle, mutta sitten toisaalta meillä on kauheasti siitä päästy eteenpäin, että se on vieläkin tämän tyyppistä. Eli ei voida, niin kuin, että se on, pyritään siihen, että oppositio murskataan täysin ja sitten taas oppositio ei oikein tunnu olevan riittävän voimakas niin kuin sitten myöskään, tai kansalaiset ei näe sinne niin kuin mielekkyyttä, että ryhmityttäisiin tämmöisen opposition taakse ja sitten tuetaan sitä presidenttiä, joka sattuu vallassa olemaan. Välillä mediassa on vilahtanut tämmöinen termi kuin silovikit. Niin keitä nämä silovikit on ja sitten onko joitain tämmöisiä vastaavia ryhmiä ja mikä näiden ryhmien sitten keskenäinen valtataistelu on? Joo, no silovikithan tulee siis Venäjän sanasta voima ja sillä on löytynyt aika hyvä vakiintumassa oleva suomalainen termi voimaväki. Eli tavallaan viitataan yleisesti ottaen kaikkiin henkilöihin, joilla on tausta Venäjän ikään kuin turvallisuus ja ase turvallisuuselimissä tai sitä toisaalta armeijassa. Ja sikäli kun tiedetään, että Neuvostoliiton aikana nämä oli erittäin vahvoja instituutioita, siis armeijat ja sitten erilaiset tiedustelupalvelut ynnä muut, niin kaikkien näiden perillisenä tulevat toimijat niin kuuluu näihin silovikkeihin, eli Putin esimerkiksi. Ja se on yksi tämmöinen, jotkut puhuu tämmöisistä Kremlin torneista ja sitten siitä kautta näistä valtataisteluista, eli siellä on sitten niin kuin, tämä silovikket on ollut niin kuin yksi ryhmä, tällä hetkellä ylivoimaisesti vaikutusvaltaisin. Sitten siellä on toisaalta tämmöisiä niin kuin Jeltsinin ajalta peruina tulleita ja myös siellä on Putinin alkuvaiheessa hyvinkin vaikutusvaltaisia tämmöisiä niin sanottuja systeemiliberaaleja. Eli taustaltaan liberaaleja, positiivisesti länteen suhtautuvia, markkinatalousmyönteisiä. Anatoli Chubais esimerkiksi oli tämmöinen, joka nyt sitten lähti pois. Dmitri Medvedev alkujaan, hyvinkin paljon tällaisia. Eli ei välttämättä ihan voida puhua, että he olisivat niin lukkoon lyöntyjä maailmankatsomuksia, mutta he on kuulunut taustoltaan tietynlaiseen leiriin. Ja sitten on toisaalta tämmöisiä niin kuin valtiobyrokraatteja, jotka on sitten niin kuin tavallaan semmoisia, mitkä oli Neuvostoliiton aikana tämmöisiä niin kuin puolueen kasvattajia. Ja sitten voidaan nyt ehkä löytää uutena ryhmänä sitten jotain niin kuin bisnespuolta, oligarkit ja tämmöiset. Ja nämä on ollut semmoiset niin kuin tietenkin tietynlaiset valtakeskittymät. Ja kyllähän niin kuin Putinin valtaantulo on ilman muuta sen tarkoittanut sitä, että näiden silovikkien asema, mihin hän luottaa, niin se on tässä niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana niin kasvanut aivan huimasti. Eli tavallaan se näkynyt ennen kaikkea siitä, että heidän vaikutusvaltansa rupeaa näkyä myös semmoisilla aloilla, missä he ei ole aikaisemmin ollut kovin vaikutusvaltaisia. Tai se ei ole ainakaan näkynyt. Joo, mä jostain luin tällaisen, että verrattiin tavallaan niin kuin kommunistista Neuvostoliittoa sitten nyky-Venäjään, niin se oli jotenkin paketeltu tällä, että kommunismissa niin kuin oligarkit oli riippuvaisia valtiosta ja nyky-Venäjällä sitten taas valtio on riippuvaisia oligarkeista. Eli siis kommunismin aikaan, en tiedä käyttikö jotain toista termiä, mutta kuitenkin näistä rahamiehistä, niin onko tämä sun mielestä niin kuin pätevä vertaus? No se oli 90-luvun tilannehan oli tämä, jossa oligarkit nimenomaan pyöritti ei pelkästään sen taloudellisen vallan kautta. He pystyivät tekemään tämmöistä niin sanottua niin kuin poliittista masinointia, eli määrittämään, ja voi ajatella, että projekti Putin oli siis Berezovskin yhden näistä oligarkeista niin kuin hänen hanke, jossa nähtiin, että kun päästetään heidän tämmöinen henkilövaltaan, niin se palvelee heidän etujaan. Ja kyllähän se on tunnettu, että 2000-luvun alussa sille heti kun Putinin tultua presidentiksi, niin hän piti tämmöisen tunnetun tapaamisen näille oligarkeille, jossa diili oli se, että te pidätte näppinne erossa politiikasta ja te saatte pitää omaisuutenne. Ja sitten tehtiin tämmöinen eräänlainen ikään kuin kassakaappisopimus ja yksi näistä kieltäytyi tähän tai asettui sitä näkyvästi vastaan. Ja se oli Mihail Hodorkovski ja seuraamukset oli se, että hänet pidätettiin. Ja kyllähän tämä peli tietyllä tavalla pätee, eli siinä oli tavallaan ne sallitun rajat.
Tässä mielessähän niin kuin tavallaan ei, että se 90-luvun tilanne on tietyllä tavalla jatkunut sillä erotuksella, että Putin on ikään kuin ottanut haltuunsa nämä 90-luvun ikään kuin yksityisesti toimineet oligarkit niin kuin valtionomisteiseksi, mutta se logiikka on tavallaan sama. Eli silloin se tavallaan ikään kuin yksityinen omaisuus on valtiollistettu, mutta ei siinä ymmärryksessä, mitä me ymmärretään valtiollistaminen, niin on sitten sitä ikään kuin tasapuolisesti jaetaan. Ei, vaan se kuuluu niin kuin periaatteessa tälle niin kuin Putinin pienelle niin kuin elitille ja sitten voidaan tarpeen vaatiessa jakaa. Ja tämä on oikeastaan yhdistelmä niin kuin putinismia, että ulkoisesti saadaan talouden luvut näyttämään pirun hyvältä. Jos sä kysyt joltain taloustieteilijältä, niin se sanoo ilman muuta, että Venäjän julkinen talous on aivan loistavassa kunnossa edelleen. Mutta sitten jos katsotaan sitä, että missä tilassa niin kuin kansalaisten niin kuin tämmöiset ylipäätään vaikka nyt sosiaali- ja terveyssektori ja monet muut alat, jotka huutaisi niin kuin tavallaan parempia panostuksia ynnä muita, niin tätä ei haluta tehdä. Niin itse asiassa tuosta voisi kysyä, että mihin suuntaan Venäjä on nyt kehittynyt sitten Putinin aikakaudella? Että jos ajattelee nimenomaan tämmöistä taloudellista hyvinvointia ja miksei sitten muutenkin hyvinvointia? No alkujaan kehittyi ihan siis tietyllä tavalla hyvään suuntaan. Se oli siis semmoista sitä aikaa, jolloin valtio rupesi ottamaan uudelleen ikään kuin asemaansa tietynlaisten niin kuin niitä, sen valtion kontrollin palauttamista. Niin siinä samanaikaisesti tapahtui oikeastaan semmoinen pitkä kehitys, mikä on näkynyt ja sen, jos nyt olette käynyt vielä silloin, kun Venäjälle pääsi. Tämmöinen ikään kuin palvelusektorin, siis valtiosta riippumattoman sektorin kehitys alalla kuin alalla. Että menit sä sitten ravintolaan tai menit sä majoituspalveluihin tai jossain muussa, niin näissähän sä näet, että se vähitellen niin kuin kehittyy. Että se on huima. Itse todisti sitä niin kuin sieltä 90-luvun loppupuolelta niin kuin ihan viime vuosiin, niin olihan se kuin yö ja päivä viimeisen 10 vuoden aikanakin esimerkiksi siitä, että mitä kaikkea on tarjolla vaikka Pietarissa, kuinka niin kuin asiakaspalvelukulttuuri on parantunut, sä pystyt maksamaan pankkikortilla, se oli jopa edistyksellisempää monissa kuin täällä, wifi-yhteyksiä oli missä tahansa. Tämä oli kaikki sellaista, joka oli ikään kuin valtiosta riippumatonta toimintaa, joka niin kuin mahdollisti, että sitä ei pitkään nähty millään tavalla, se oli vaan antoi ulkoisesti hyvän kuvan Venäjän menestyksestä. Eikä siellä pyörinyt sellaisia rahoja kuitenkaan, mitkä on sitten ollut Venäjälle niin kuin kaikkein keskeisimpiä, kuten raaka-ainemyynti. Mutta sittemmin tämä on, niin kuin, tästä on tämän politisoitu viimeistään silloin 2011 ja 2012, kun oli nämä isot mielenosoitukset, jolloin keskeinen osa tätä isoa mielenosoitusliikehdintähän oli tämmöiset valtiosta riippumattomat, koulutetut, nuoremmat. Ei ainoastaan nuoremmat, mutta ennen kaikkea valtiosta riippumattomat niin kuin isojen kaupunkien asukkaat, jotka ei nähnyt niin kuin tämmöisessä putinismissa enää mitään niin kuin järkeä ja kritisoi sitä. Ja vastineeksi taas valtio on ruvennut erityisesti siitä lähtien, mutta jo ennenkin sitä niin kasvattamaan koko ajan rooliaan taloudessa. Ja tämä on itse asiassa, tämä on aivan keskeistä, niin kuin sanoisin, niin kuin Putinin vallassa, jos palaa siihen, että mitä enemmän kansalaiset tehdään riippuvaiseksi valtiosta, esimerkiksi sitä, että ne toimii valtion palveluksessa, valtion yritysten, kaikkien muiden kautta, niin se pakottaa sut tietyllä tavalla olemaan lojaali. Tämä on se syy, minkä takia he ei uskalla esimerkiksi, joka tuli silloin 2011 ja 2012, että he voi kannattaa näitä teidän vaatimuksia, että korruptio pois ja kaikenlainen muu, mutta en mä uskalla, koska mä voin menettää työpaikkani. Ja nyt sitä käytetään pelon keinona, että jos sä menet niin kuin sanomaan sota erikoisoperaation sijaan tai sä menet, niin kuin, oot mennyt jossain niin kuin peukuttamaan Navalnia tai jotain muuta, niin sä saat kenkää työpaikasta. Eli tällä voidaan kiristää. Eli tämä on niin kuin tavallaan tämä tuohon, en ihan tarkkaan enää muista, mitä sä kysyt, mutta tavallaan tästä, että minkälaiseksi se on muuttunut, niin tätä valtion rooli on niin kuin kasvanut ja se liittyy tavallaan myös sen niin kuin poliittisen kontrollin levittämiseen. Ja tässä on niin kuin iso riski siinä, että jos Venäjä joutuu sellaisiin taloudellisiin vaikeuksiin, tai sanotaanko, että pelkästään mielialat näitä budjetista riippuvaisten osuudesta alkaa kasvaa, eikä valtiolla ole resursseja mihinkään huomattaviin palkankorotuksiin, niin kuin sillä ei ole. Ei se persaukinen ole, mutta se voi olla tilanteessa, jossa sitten nämä niin sanotusti budjetista riippuvaiset, jotka ei nyt kuitenkaan mitään isoja palkkoja saa, niin silloin ollaan niin kuin isoissa vaikeuksissa. Ja tätä ehkä Kremlissä ei ole mahdollisesti pelätä. Entä jos miettii vielä henkilökohtaisella tasolla yksittäisten venäläisten tämmöinen taloudellinen varallisuus tai sitten hyvinvointi, että jos miettii, että minkälaista niin kuin on ihan, voisiko sanoa lainausmerkeissä, tavallisten venäläisten elämä, että kuinka esimerkiksi ihan vaikka lähtien siitä, että minkälaiset palkat on, mikä on niiden palkkojen ostovoima, mitä kaikkia asioita niin sillä rahalla ylipäänsä on mahdollista saada. Tavallaan tämän tyyppisiä juttuja, jos miettii nyt sitten Putinin aikakauden alusta. No joo, siis siinä on juuri, tämä sanoisin, että siinä on vaiheena oli se, että jos, jolloin se syntyi se, niin kuin se
Putinin niin kuin korkeimman menestyksen vuodet niin kuin oli juuri siellä niin kuin 2000-luvun alussa monessakin mielessä. Ei pelkästään siitä, että silloin Venäjä pystyi vielä olemaan niin kuin tietyllä tavalla oli demokraattinen edes niissä puitteissa, mitä se 93 perustuslaki oli, vaikka presidentillä oli valtavat valtaoikeudet. Mutta Putin niin kuin noudatti sitä, eikä ollut, ei lähdetty muljaamaan mitään tällaisia. Ja olisi voinut luulla, että silloin 2008, kun hän luopui tästä tai hänen piti jättää paikkansa ja Medvedeville siirtyä, että hän ei siirtynyt takaisin, niin olisi ollut tilanne niin kuin paljon parempi. Ja tähän aikana niin kuin tavallaan oli se suuren, se oli siis 2008, kun tuli se suuri finanssikriisi, niin se oli se ensimmäinen käänne. Siihen saakkahan oli siis Venäjän tavallaan tämä bruttokansantuotteen kasvuhan oli aivan valtavaa ja syntyi tämmöinen, niin kuin voisi sanoa, ensimmäinen kertaa niin kuin venäläinen keskiluokka, joka oli aika lailla niin kuin Putinin keskiluokka, että siinähän on näkyy hyvin monessa tämä. Ja monet myös siellä yksityiselläkin puolella, siis vaikka sanoin, että rajaveto menee siitä, että jotka on valtion palveluksessa kannattaa Putinia, jotka on yksityisellä palvelusektorilla ja mitä modernimmalla semmoisella, niin vastustaa Putinia. Tämä tietyllä tavalla pätee, varsinkin jos on nuoremmista, vaikka jostain IT-puolesta kysymystä tai jotain muuta, niin sä et sieltä juurikaan Putinin tukijoita löydä. Mutta siihen aikaan vielä 2000-luvun alkapuolella hyvin moni tuki Putinia ja näki sen, että ei niin kuin ole vaihtoehtoja. Mutta sitä rupesi niin kuin pikkuhiljaa muuttua, kun tavallaan nälkä kasvaa syödessä. Se ero siitä 90-luvun kaauksesta niin kuin aika kuluu, niin ihan normaalisti se, että kun ihminen tottuu tiettyyn elintasoon, niin et sä koe enää, että nyt tämä on mahtavaa. Ja nythän on venäläisten ostovoima siis 2013 vuodesta alkaen niin kuin mennyt, itse asiassa laskutavasta lippuun oikeastaan sieltä, niin on 2013, siihen saakka se taisi nousta. Ja sitten hidastukin sitä, että 2008-2009, ja siitä saakka niin kuin tavallaan käytettävissä olevat tulot siis venäläisellä kotitalouksella on laskenut tähän päivään asti, ja nythän on niin kuin sitä todennäköisesti niin kuin romahtamassa. No, vähän vaihtelee tästä. Mä en sano enempää kuin en sitä niin tarkkoja niitä lukuja tunnu, mutta semmoinen, niin kuin, että kohta 10 vuotta niin on tavallaan käytettävissä olevat, kotitalouksien käytettävissä olevat tulot on vähentynyt. Eli kyllähän tämä on ilman muuta niin kuin ongelma. Onko toi sitten niin kuin aiheuttanut mitään niin kuin liikehdintää, koska luulisin, että toi on niin kuin just vahva signaali tavallisille ihmisille, että no ehkä ei tämä hallinto nyt sitten toimi optimaalisesti? Kyllä se on. Kyllähän me ollaan nähty siis kaksi silloin just, ja sitten se 2011-2012, niin mitä mä pidän siellä niin kuin sisäpoliittisesti niin kuin merkittävänä käänteenä, että silloin tuli esille ensinnäkin se, että ei ole enää itse asiassa olemassa mitään todellista niin kuin sellaista Putinin enemmistöä ja ehdotonta valta-asemaa, mikä oli ehkä siihen saakka ollut ja mihin Putin ilmeisesti usko. Eli hän huomasi, että on syntymässä jakolinja. On syntymässä just tämmöinen ehkä vähän iäkkäämpi Neuvostoliittoon haikaileva valtiosta riippuvaiset nämä tukijat ja sitten on nämä niin kuin yhä kasvavampi nuoriso. Ja tämähän on vahvistunut oikeastaan sen 2012-2013 jälkeen, eli sitten kansalaisyhteiskunnassa on tapahtunut heräämistä, on tullut niin kuin Navalnit, on tullut kaikenlaiset muut. Samanaikaisesti, siis yksi indikaattori siitä, että niin kuin jotain vääränlaista alkaa tapahtua, että repressiivisyys on kasvanut. Eli koko ajan on tullut kahlitsevampaa lainsäädäntöä, rajoituksia, sensuuria, kaikkea mahdollista, niin tämän, just tämän 2011-2012 jälkeen, eli silloin kun Putin palasi presidentiksi. Sitten voi ajatella, että tähän tulkintaan voi kuulla, että sitten 2014 tämä Krimin valtaus, niin sitten tulee jo yhdeksi ulottuvuudeksi se, että tarvitaan tämmöisiä pieniä voitokkaita sotia, jotta saadaan niin kuin, se nyt ei suoraan, mä uskon, että hän teki sitä sen takia, että nyt on isoja ongelmia, mutta kyllä se kytkeytyi siihen, koska Putinin kannatushan meni alaspäin niin kuin ennen sitä Krimin valtausta. Eli kyllähän tämä on se kehitys, että sitä tyytymättömyyttä on yhä enenevässä määrin, tarvitaan repressiota ja valitettava lopputulema esimerkiksi tässä tilanteessa on, että nyt meillä on arviot siitä, että 3,8 miljoonaa venäläistä on muuttanut näiden tämän vuoden ensimmäisten kuukausien aikana pois Venäjältä. Puhutaan aivan käsittämättömästä määrästä ihmisiä. Ja onko tämä nimenomaan, tai voisiko sanoa niin, että ne on nimenomaan niitä ihmisiä, jotka sitten, joilla olisi ollut parhaat edellytykset uudistaa Venäjää? No vähän näin. Tämä pessimistisen arvio on juuri tämä. Eli tavallaan niitä on paljon ilman muuta ollut tässä sodan vastaisessa liikenteessä. Niitä on edelleen erittäin paljon Navalnin kannattajissa. Siis koko Navalnin toimijaverkostohan on käytännössä murskattu ja kaikki toimii emigraatiossa. Ja hyvin monet niin kuin tukijat on lähtenyt, eli ei näe mahdollisuutta siellä. Eli kyllä tämä, niin kuin, en mä nyt usko niin, on niin pessimistinen, että olisi oikeasti niin, että kaikki ne, jotka jää jäljelle, niin ei pysty tekemään mitään. Mutta kyllä se sitä vaikeuttaa. Ei sitä käy kiistämään. Että kyllä me tiedetään, että jotta sulla voi olla protestiliikehdintä tai jotta sä voit saada oppositiota toimimaan, jotta sä voit ylipäätään organisoitua poliittisesti, niin kyllä sä tarvit jotain tekijöitä. Ja jos niitä tekijöitä ei ole, niin kuin se Venäjällä on aika iso kysymys, eli tarvii olla jotain esimerkkiä, koska ne perinteet on niin heikkoja, niin kyllähän se vaikeuttaa sitä. Joo, sen verran tekee meille palata tuohon
valtio vs. yksityinen omistus niin kuin kysymykseen vielä tämmöisellä ajankohtaisella kulmalla, kun nyt on tämä energiakysymys ja se on semmoinen tosi, mitä tosi paljon nyt mietitään, että tuleeko energiapakotteita vielä enemmän tai lopettaako länsimaat niin kuin kaasu- ja öljyn ostamiseen, niin miten, onko sä perehtynyt tähän Venäjän siis järjestelmään, että kuinka paljon sitten energiamyynti on niin kuin ihan Kremlin kontrollissa vai onko siellä ikään kuin mahdollista päästä jotenkin ottaa kiilaa siellä niin kuin Kremlin ohi, että onko siellä yksityisiä toimijoita ollenkaan, jotka käyttäisi jotenkin Kremlistä irrallista valtaa? Ei enää. Kyllä se on ollut vähittäinen, no mä en nyt ihan tarkkaan kaikki, mutta kyllä mä uskallan sanoa, että kaikki käytännössä on tämmöiset niin kuin yksityiset. Tämä on itse asiassa prosessi, joka on tapahtunut ja eteni ihan viime vuosiin asti. Eli sieltähän niin kuin, no Hodorkovskin tapaus oli ensimmäisenä, kun lukoilin tavallaan tämmöinen näin, mutta sitten siellä oli monia muitakin erilaisia siis 90-luvun näitä ikään kuin yksityistettyjä öljy-yhtiöitä ja ne toimi niin kuin sitten osin myös just tässä tämän Putinin niin sanotun sopimuksen varjolla, että ne saat pitää yksityistä, mutta sittenhän siellä on niin kuin just hänen lähipiiriin kuuluva esimerkiksi Igor Sechin, joka on yksi myös näitä Silovikki, siis täydellinen siis tämmöinen KGB-byrokraatti, joka on sitten nimitetty niin kuin jonkun öljy-yhtiön komentoon ja pitää varsinaista bisnestaitoa, mutta sekin on myös osoitus siitä, että miten Putin palkitsee niin kuin lojaaliudesta. Ja tämä Rosneftin politiikkahan on ollut se, että se on ostanut kaikki pienet niin kuin toimijat pois ja nimenomaan saatetaan niin kuin tavallaan tämmöiseen kontrolliin, että kyllä se niin kuin siinä mielessä nämä niin kuin valtion kruunun jalokivet ovat ihan tyystin Putinin omaisuus, voi sanoa näppien alla ja sen lähipiirin omaisuutta. Ja kyllä mä näkisin, että se tilanne on aika lailla se, että hyvin monet näistä niin kuin tästä Putinin talouselitistä ja sitä kautta myös niin kuin poliittisestakin elitistä, niin toivovat tilannetta, jossa Putin on mahdollisimman kauan vallassa, koska he hyötyy siitä. Ja se myös sitten osin selittää tätä niin kuin ehdottomuutta niin kuin tässä sodan kierre tuottamassa tilanteessa. Että mä en yhtään epäile, etteikö siellä yksityisesti ajatella, että tämä on täyskatastrofi, että tässä menee niin kuin hyvin monet ja niin pelkää oikeasti tätä. Että tämä on herätti huolta jo esimerkiksi tämä keskustelu ja nämä päätökset ja visiot tästä niin kuin Euroopan unionin Green Dealista ja siis ajatuksesta siitä, että vapaudutaan venäläisestä öljystä. Nythän tämä, niin kuin tämä prosessi on niin kuin lähtenyt aivan toiselle kierrokselle. Tämä on siellä on tietynlainen shokkitila mun mielestä tälläkin hetkellä päällä, että kun kuulun nyt, tai en ole nyt sillä tavalla niin aktiivisesti tätä puolta nyt seurannut, mutta siellä ei ole niin kuin oikeastaan kenelläkään on mahdollisuutta edes tässä tilanteessa sanoa mitään niin kuin vinkkejä Putinille tässä tilanteessa. Se on myös yksi hänen vallankäytön piiri, että hän on täysin niin kuin immuuni kaiken tyyppiselle niin kuin rakentavalle palautteelle. Kukaan ei pysty tekemään mitään. Eli toi, että sanot sitä vaihetta, että tulee kiilaa, niin semmoinen tilanne toki voi tulla, mutta se edellyttää sitten just sitä, että Putin alkaa niin kuin ote lipsua niin pahasti, että hänellä ei pysy enää kontrolli, niin silloin kyllä ilman muuta tulee tapahtua. Eli se, joka on ollut jonkun valtion, niin jos se valtio on ikään kuin tulppa tai ylin kontrolli häviää, niin kyllä siinä tuppaa käymään niin, että se ikään kuin yksityistyy uudelleen. Että siellä on vähän tämmöisiä tukahdettettuja intressejä. Kyllä, ehdottomasti. Se on hyvä termi, kyllä, kyllä. Joo, voisiko tämmöinen kysymys olla mielekäs, että kuinka paljon Putinilla tällä hetkellä itsellään on varallisuutta? Tai sitten, että kuinka, itse asiassa tästä tulee vielä kaksi jatkokysymystä, että voiko kysyä, että kuinka paljon Putin on kahminut valtion varallisuutta itselleen ja sitten kuinka korruptoitunut Putin on? Että miten näitä lähestyisi? No viimeisen voi sanoa, että on läpeensä tietenkin korruptoitunut. Se on tietenkin sitä, että on rajanveto siitä, että voiko koko systeemi perustua tietynlaiselle niin kuin korruptiolle. Ja tästä me tullaan niin kuin semmoiseen niin kuin isoon kysymykseen, josta on itse asiassa pohdittukin aika paljon, että miten Venäjä voisi vapautua niin kuin korruptiosta. Että kun tavallaan se, että me puhutaan niin kuin sit myös semmoisista hyvin niin kuin kulttuurisista kysymyksistä, että se, mikä me meillä mielletään korruptioksi, niin ei ole Venäjällä, vaan se on ihan niin kuin luonnollinen ja ymmärrettävä asia. Esimerkiksi yksi liittyy vaikka nyt tämmöiseen kuin nepotismi. Mä itse törmännyt tähän, on siitä nyt aikaa, mutta se oli niin kuin paljastavaa, oli se, että yksi venäläinen henkilö ei nähnyt mitään väärää siitä, että jos itse olisin vaikka mä toimitusjohtaja, että mä nimitän sinne niin kuin vaimoni ja lapseni ja kaiken maailman muu. Niin sitten niin sanotaan, että Suomessahan nyt ei voi niin kuin näin tehdä tai puhumattakaan sieltä virassa, niin se niin kuin, että miksei, että ilman muuta pitäisi auttaa. Ja tämähän on niin kuin tavallaan myös se, millä tavalla myös tietyllä tavalla Putinin tämä logiikka on toiminut.
Ja mä luulen, että tähän kytkeytyy silloin kysymys siitä varallisuudesta, että sitähän on niin kuin hurjimmat arviot puhuu jossain niin kuin useissa sadoissa miljardeissa, että et en tiedä. Musta tuntuu, että siinä se on aika lailla tätä tämmöistä, niin kuin vihjeitähän on näistä tämmöistä niin sanotusta Putinin kukkaroista. Tämä Radulgin, siis sellisti, joka paljastui näistä Panaman papereista, joka muun muassa Mikkelin näillä musiikkijuhlillakin on ollut tämmöinen maailmankuulu sellisti, niin hänhän on muistaakseni Putinin toisen tyttären kummisetä ja hyvä analogia nimenomaan, että kummisetä niin kuin tähän mafiameininkiin, niin hänhän hallinnoi jotain niin kuin kymmenien miljardien omaisuutta ja on ilmeistä, että hän on Putinin niin sanottu kukkaro. Sitten on tämä joku teurastaja, josta oli itse asiassa joku juttu, joka on myös tämmöinen niin kuin hänen lapsuuden aikainen tuttuunsa ja muuta. Että siis katsotaan sen niin kuin hallinnoinnin kautta, niin kyllä ne on ne luvut, mitä meillä on tihkunut julkisuuteen, missä varmasti puhutaan sadoissa miljardeissa, niin ne on niin kuin tietyllä tavalla enemmän tai vähemmän Putinin kontrollissa. Mutta yhtä kaikki se on semmoista just tämmöistä niin kuin potentiaalista niin kuin varallisuutta, että mä tiedän enemmän hän osoittaa sen kautta olevansa niin kuin nimenomaan absoluuttinen valtias kuin se, että se niin kuin sitä konkretisoisuus suoraan nyt hänen käytettävissään olevana varallisuutena. Se suurempi ja mielenkiintoisempi kysymys on se, että mihin se varallisuus päätyy sitten siinä vaiheessa, kun Putinia ei enää ole. Eli onko nämä henkilöt sitten niin sanotusti häipyy johonkin tai sitten se on, että toisaalta nyt on niin kuin aika paljon varoja on myös jäädytetty ja on toisaalta niin kuin sitten semmoisten niin monimutkaisten omistusjärjestelyjen takana, että niidenkin realisointi voi olla vaikea. Että tämä on, tuohon ei suoraan vastausta ole, mutta ilman muuta tämä tämmöinen ikään kuin ajatus siitä, että omiaan palkitaan, maksetaan ikään kuin sitä tavallaan luottamusta hyvillä positioilla ja tällaista, niin eli tämmöisen niin kuin ikään kuin sisäpiirin luottamuksen ja lojaaliuden periaatteet, niin ne on niin kuin tietyllä tavalla sen Putinin vallankäytön ytimessä. Joo, koska tässä just jotenkin voisi kuvitella, että jos Putin syrjäytettäisiin, niin ei silloin Putin enää näitä varoja pystyisi tai saisi pitää. Ei varmaankaan. Hän ei tietenkin se, että hän olisi tilanteessa, jossa hän on vaikea nähdä, että no okei, jossain, niin hänellä on ymmärtää, että suurin osa tästä varallisuudesta pyörii kuitenkin jossain länsimaisissa tai länteen kytkeytyvissä veroparatiisissa, sitten läntisissä omaisuuksissa. Sellaisessa tilanteessahan todennäköisesti olisi kuitenkin niin kuin näiden ikään kuin piirien ulkopuolella. Toki maailmasta varmasti löytyy joku diktatuuri tai joku muu, mitä kautta hän voisi saada sitten jonkun niin kuin pakopaikan, jos sitä nyt haluaa tällä tavalla spekuloida. Mutta hyvin todennäköisesti näin, että eihän näihin varoihin sitten siinä tilanteessa kyllä enää pääsisi. Mutta eikö näitä siis Putinin tukijoitahan löytyy kyllä maailmalla vielä pilvin pimein? Et vaikka Venäjältä joutuisi lähteä, niin kyllähän varmaan paikkoja löytyisi. Niin, joo, mutta ne on sitten tavallaan, niin, no tämä antaa vähän viitteitä kyllä nyt tietenkin tässä julkisuuskuva tässä niin sanotulla erikoisoperaatiolla, että ei se nyt kauhean vakuuttavaa ole. Et siis sanotaanko, että kantaansa panttaavia ja pidättäytyviä tahoja on, ne ei halua sillä tavalla, niillä on ikään kuin ajattelee intressejä tyyliin Kiina, Intia, lukematon määrä erilaisia Afrikan valtioita, Brasiliakin jopa. Brasiliassa mä pistän kyllä suoraan sen Bolsonaron piikkiin, että sehän voi heilahtaa hyvinkin äkkiä, jos ja kun sinne joku toinen tulee valtaa. Mutta se sitten toinen kysymys, että onko nämä tämmöiset henkilöt halukkaita sitten ottamaan, esimerkiksi jos me mennään nyt niin pitkälle, että Putin menettää asemansa, niin sitten ne joutuu arvioimaan sitä, että onko heille niin kuin kannattavaa pitää jotain niin kuin paikkansa menettänyttä niin kuin diktaattoria täällä. Niin mä luulen, että voi olla hyvinkin tilanteessa, että sitten ne vastaanottavat maat typistyy johonkin Eritrea, Pohjois-Korea osastoon tai jotain muuta. Et siinä mielessä mä sanoisin, että ei Putinin tukijoita kyllä maailmalla tässä niin kuin valtion tasolla itsessään ole kovin paljon, mutta semmoisia niin kuin kantaansa panttaavia ja se, että jos niin kuin Putin osaisi tässä mielessä niin kuin pelata korttinsa pikkusen paremmin, niin silloin hänellä voisi olla. Et kyllähän tässä mielessäkin tämä operaatio ainakin niin kuin tässä vaiheessa näyttää myös niin kuin katastrofilta. Voiko sanoa, että on paljon niitä maita, jotka on ikään kuin voittajan puolella, mutta kun ei vielä juuri ole varma voittajan? Se on kyllä niin kuin hyvin monessa. Toihan on tietyllä tavalla analogia, joka pätee jopa niin kuin tämmöiseen. Itse asiassa tänään luin ihan hyvän pienen artikkelin tästä, niin kuin, että minkä takia niin kuin mikä on niin kuin mielipidekyselyjen tai siis tämmöisten niin kuin sosiologisten kyselyjen niin kuin ongelma, niin siinä, mikä niin kuin sokeutuu monesti tutkijoilta, on se, että suurimmalle osalle ihmisistä ne asiat, mitä sä tutkit, niin on aivan yhdentekeviä. Eli silloin ne ottaa sen mielipiteen siihen kysymykseen, mitä se valtaympäristö niin kuin sanoo. Eli tässä tullaan niin kuin tavallaan tämmöiseen bandwagonismiin tai sillä tavalla. Näinhän poliittiset, jos me ajatellaan vaikka, niin kuin, että
No, voidaan ajatella, että joku Suomen NATO-jäsenyyskin voisi olla jopa tämmöinen, että siellä on lopulta ollut niin kuin hyvin pieni aktiivinen joukko, joka on ehkä ollut vastainen puolesta. Ja sitten on hemmetin iso joukko siinä välistä, joka sanoo, että no ei mulla niin kuin ole tähän kantaa. Mutta sitten kun se tavallaan joku heilahdus tapahtuu, niin sitten tapahtuu näin. Ja tämähän sitten tästä saa nyt analogian siitä, että voiko niin kuin Putinin asemassa tapahtua tällaisen. Esimerkki autoritaarisista maista, niin voi. Että siis 90% kannatus voi heilahtaa hyvin äkkiä johonkin toiseen ja nimenomaan sitten myös suhtautumisessa Putinin niin kuin kansainvälisessä suhteessa. Tässä voisi pikkasen ehkä vielä mennä sitten Putinin henkilökohtaiseen elämään ja jos aloittaa siitä henkilökohtaisesta historiasta ja tulee sitten nykypäivään ja sitten ehkä voi lähteä spekuloimaan tulevaisuutta, koska nyt tällä hetkellä kun tätä jaksoa nauhoitetaan, niin on myös silleen ollut tai on myös niin kuin puhuttu siitä, että voisiko Putin mahdollisesti olla ihan siis sairas, että voiko olla esimerkiksi parkinsonismia ja nyt on mun mielestä puhuttu myös, että voisi olla joku tämmöinen syöpäleikkaus tai muuta. Mutta jos aloittaa nyt vielä siitä Putinin silleen, nuoruudesta vielä menee vähän sinne ja myös käy sitten läpi näitä yksityt, mikä tulee mieleen, mitä aina välillä mediassa on nostettu, niin nämä Putinin rakastajattaret ja myös lapset, että mitä kaikkea Putinista silleen henkilökohtaisella tasolla oikeastaan tiedetään? No se tiedetään niin kuin aika suurella varmuudella, että hänellä on enemmän lapsia kuin kaksi. Virallisessa niin kuin nämä kaksi tytärtä, jotka on sitten niin kuin myös, nythän joutui itse asiassa paljastamaankin tämän virallisesti nyt vasta tämän toisen, että kyseessä on niin Putinin tyttäret, että hän on puhunut, että kaksi tytärtä on, mutta ei halunnut identifioida niitä, että missä asemissa ne on toinenhan johtaa nyt tätä jotain mukaan geenitutkimukseen liittyvää niin tutkimuslaitosta myös aika suhteella hankittu. En muista, Jekaterina taitaa olla niin nimeltä. Sitten on tietenkin todistettavasti, hänellä on sitten tämä yksi suhde tämän, onko se nyt tämmöisen leningradilaisen, onko hän alun perin niin kuin siivooja, ihan siis todella niin kuin vaatimattomassa työtehtävässä oleva tämmöinen joku syrjähypyn tapainen jo silloin, en muista nyt milloin tarkalleen, mutta 90-luvulla jo, milloin oli tapahtunut tämä, josta on sitten niin kuin yksi lapsi, joka on myös niin kuin todistettavasti, että se on niin kuin kiistatonta, delikaatti aihe, koska siitä joku julkaisi tämän, niin joutui sitten, niin kuin, muistan nyt lehti, mikä tästä mainitsi, niin joutui vaikeuksiin. Ja sitten nyt jonkun tyyppinen julkinen salaisuus on tämä Alina Gabajeva-suhde, jossa nyt on viimeisin on, että hän on taas raskaana, mutta En tiedä, onko raskaana Putinille, sitäkään mä en tiedä. Mutta sanoisin näin, että ei ole mitään syytä olla uskomatta, etteikö hänellä nyt sitten Gabajevankin kanssa olisi. Että kyllähän näillä maailman historiassakin tunnetaan niin kuin tapauksia, jossa niin kuin tässä itsevaltiolla nyt on ollut sinne sun tänne niin kuin kaikenlaisia suhteita ynnä muita. Että tämä nyt varmaan tiedetään hänen niin kuin, ikään kuin niin sanotusti rakkauselämästä. Mutta en mä tiedä, onko niin kuin jotain. Se, mikä on tietenkin osoittaa jälkeenjääneisyyttä, eikä ensimmäistä kertaa Venäjän historiassa se, että hänen niin kuin tavallaan tämä koko asetelma tämmöisestä niin kuin aika naivista niin kuin machokuvasta, joka tietenkin puri sinä omana aikanaan ja siinä venäläisessä perinteessä ennen kaikkea peilattuna Jeltsinin, joka oli tämmöinen niin kuin hauras vanha juoppo. Ja sitten tulee niin kuin nuorekas machomies niin kuin KGB-taustalta ja tämähän on niin kuin rapissu. Että hän ei, niin kuin, jos nyt katsotaan hänestä niin vaikka tämän voitonpäivän paraatin niin kuvassa, niin kyllä hän näkyy, että hänellä näitä jonkinlaisia terveysongelmia on. Mutta se, että yksi mikä on tavallaan tässä, missä sitten venäläiset kuitenkin on osoittanut niin kuin tavallaan semmoista aivan samanlaista taipumusta kuin meillä niin kuin tavallaan tämmöinen populaarijulkisuus, eli kiinnostus niin kuin poliitikkojen yksityiselämään. Sehän on niin kuin tavallaan tämmöinen täysin universaali. Ja silloin, kun aikoinaan siis Gorbachev tuli viimeisenä, niin tämähän oli aivan ilmiö, tämä Raisa Gorbachova, eli hänen vaimonsa. Ensimmäistä kertaa siis neuvostojohtaja tuo vaimonsa niin kuin tavallaan julkiseksi. Ja nyt niin kuin, ja sitten sen jälkeen oli Jeltsininkin aikana tätä, mutta ja hän esittelikin jopa niin kuin perhe-elämää enemmän. Ja Putinin niin kuin alkuvaiheessa oli tätä, että hän oli tämä Putinin vaimo oli mukana, mutta hän on vienyt niin kuin tavallaan tästä niin kuin pois, eli kätkenyt, peittänyt sen. Ja mä en tiedä, liittyykö tämä niin kuin hänen tähän jonkin KGB-taipumukseen, mutta tämä on täysin niin kuin valta. Tämä on niin kuin mun mielestä poliittisesti niin kuin tyhmää,
koska yksi tapa niin kuin tehdä itseään niin kuin lähestyttävämmäksi, edes vaikka hän nyt haluaisikin pitää tämmöisen niin kuin KGB-etäisyyden tai jonkunlaisen semmoisen niin kuin vallan arvokkuuden, niin olisi se, että hän antaisi ikään kuin itsestään enemmän sitä yksityiselämää, mutta jostain syystä hän niin kuin päinvastoin salaa kaiken. En nyt tarkoita sitä, että hän paljastaisi, niin kuin kukaankaan varmaan haluaa paljastaa rakastajattariaan tai jotain muuta, mutta vai jos hänellä olisikin niin kuin joku suhde tai jotain muuta, niin miksi hän ei niin kuin paljasta sitä, koska sekin mä luulen, että se olisi pelkästään niin kuin positiivista niin kuin Venäjällä. Ehkä hän ei näe sitä tai että hän on suosittu ilman sitäkin, mutta kyllä mä niin kuin näen, että jos vertaa niin kuin muualle, että jos nyt just mennään tähän vielä, että miten autokratiat niin kuin apinoi demokratioita ja niiden käytäntöjä, niin tässäkin olisi yksi semmoinen, missä mun mielestä niin kuin Putin niin kuin alkaa olla ajastaan jäljessä ja yhä enenevässä määrin. Siis tämmöinen niin kuin yksinäisyydessä käpertyvä vanha ukko käytännössä, jolla sitten on niin kuin kaiken maailman juttuja sinne sun tänne, mutta ne jää niin kuin ikään kuin huhujen tasolle, mutta jotka sitten tavallaan vainoaa ja häiritsee häntä. Niin, että ihmiset haluaa jonkun verran semmoista lähestyttävyyttä. Kyllä, kyllä. Ja mä just vertaan tätä, että voisi ajatella sitä, että jos Venäjällä ei olisi tätä perinnettä, niin silloin sitä ei ole tarvetta, mutta mulla on nähty tavallaan sitä, tai kuinka suosittu aikoinaan, jossa niin kuin Gorbatšovin tapauksessa oli tämä ensimmäistä kertaa, hän toi myös vaimonsa esille ja tämmöinen. Siis tavallaan tämmöinen sama ajatus, mikä no toki tarkoittaa, että mä ihannoin tässä nyt Yhdysvaltojen politiikkaa siinä suhteessa, missä niin kuin aivan välttämätöntä tuoda perhe niin kuin kaikessa yhteydessä, että se on sitten semmoista niin kuin amerikkalaista niin kuin sentimentalismia ja mikä näyttää niin kuin aika siirappiselta täältä, mutta se on myös, niin kuin, jos sitä ajattelee ihan viileästi niin kuin tämmöisenä poliittisena niin kuin viestintänä, niin miksei? Mutta ilmeisesti niin kuin, tämä on ehkä myös seurausta semmoista niin kuin Putinin vallan kasvamisesta ja yhä itsevaltaisemmaksi tulemiseksi, että hän ei enää niin kuin ole millään tavalla altis tämmöiselle niin kuin spin-doktoreille tai jollekin muille niin kuin konsulteille, jotka niin kuin, että kertoo hänelle, että miten pitäisi tehdä. Koska alussa hän ilmeisesti sai hyvinkin paljon. Hänhän oli aika kömpelö esimerkiksi julkisissa esiintymisissä ja silloin vielä niin kuin 2000-luvun alussa ja sitten hän niin kuin petrasi. Ja nyt hän niin kuin oikeastaan tuntuukin, että hän ei enää olekaan julkisuudessa muuta kuin tiedottajansa kautta. Suomessakin aika paljon eikö tehdä, että kaikki tietää lennukoiran ja sitten on Sanna Marinin perhe on ollut monessa paikkaa ja juuri tämä, että tähän on matkaa. Siis tässähän tulee nyt, jos pienen aasinsillan, niin tähän oli yksi varmaan se syy, minkä takia niin kuin Navalnykin näyttäytyi niin kuin sietämättömän vaaralliselta, koska hän oli aivan modernin ajan poliitikko. Hän toi perheensä ja kaikessa mainonnassa silloin jo 2013, kun hän oli vähällä tulla valituksi Moskovan pormestariksi tai olisi päässyt toiselle kierrokselle ja olisi tullut valituksi, mutta mitä ei tietenkään sallittu tapahtumaan. Ja sitten tässä hänen yrityksessään päästä presidentin kilpailuun mukaan, niin kyllähän niin kuin tämä osoitti sen, että se oli varmaan yksi, minkä takia niin kuin vähänkin modernimmin ajatteli sitä, että Navalny on niin kuin tavallaan semmoinen niin länsimainen normaali tyyppinen poliitikko. Että okei, antipatioita oli ilman muuta paljon, mutta tässä on, näkyy semmoiset tietynlaiset ehkä sukupolvelliset, että se on niin kuin vaan Putinille ehkä mahdoton ajatus. Entä sitten, jos nyt menee tähän Putinin terveydentilaan, niin mitä siitä tällä hetkellä tiedetään ja siitä pääsee oikeastaan aika sopivalla jatkokysymyksellä sitten spekulaation, että mitä Putinin käy ja ylipäänsä, että miten Venäjän käy. Yksi sellainen, mistä itse asiassa vielä nyt ei ole puhuttu, on tämä voitonpäivä, mikä just Venäjällä oli, niin miten tätä lähtisi? No niin, terveydestä tiedetään, että hänellä on vaivoja ja tästähän tuli silloin joku aika sitten semmoisen yhden nyt emigroitunut, mutta alkujaan tämmöisen Venäjän opposition median tämmöinen Project Media -projekti, siis tutkiva journalismin portaali, jossa oli sitten niin kuin hyvin perusteellinen tutkimus julkisista lähteistä näistä lääkäreistä, jotka seuraa Putinia ja pystyttiin niin kuin heidän hotellimajoituksista ja matkoistaan päättelemään, joka muuten Venäjällä siis tässä tulee nyt koko ajan semmoisia pieniä sivupolkuja, mutta yksi tämmöinen piirre, joka tuntuu edelleen, vaikka ne nyt kovin yrittää salata kaikkia mahdollisia niin kuin julkisia lähteitä, niin edelleen sellaisella, että jos on niin kuin tarmoa ja ymmärrystä ja nokkeluutta, niin avoimista lähteistä löytyy käsittämättömän määrän niin niitä yhdistelemällä niin erilaista delikaattia aineistoa. Ja tässä nyt esimerkiksi on yksi nämä niin kuin kaikenlaiset lento- ja matkustajarekisterit ja tämmöiset, mihin niin kuin sitä pääsee. En tiedä sitten kuinka niin kuin eettisesti kestävin keinoja, mutta joskus, jos haluaa selvittää, niin niitä pitää sitä käyttää. Niin näistä nyt oli pystytty selvittämään se, että mitä lääkäreitä missä on ollut ja sitten yhdistetty, mikä on aika paljastavaa, että kun Putinilla on ollut aikaisemmin poissaoloja julkisuudesta, niin on tiedetty, että ketä lääkäreitä silloin on ollut ja ne pystytty paikantamaan. Että silloin hänellä on esimerkiksi tehty iso selkäoperaatio
ja selkä hänellä on, minkä hän on siinä myöntänytkin, niin on ilmeisen surkeassa kunnossa. Ja esimerkiksi silloin, kun oli tämä paljon puhuttu istuva asento Shoigua vastapäätä, jossa hän näytti niin kuin kaikkea muuta kuin hyvinvoivalta, niin selittävä tekijä oli se, että hänellä oli joku korsetti takkinsa alla ja sitten esimerkiksi erittäin kovat kivut tai kipulääkitys, joka voi liittyä sitten tietenkin tähän jatkuvaan turvotukseen hänen kasvoillaan. Sitten on puhuttu kilpirauhassyövästä, että hänellä olisi tämä ja tämä mahdollinen spekulaatio sen leikkauksesta. Tämä on spekulaatiota, mutta se nyt voidaan niin kuin varmuudella sanoa, että hän selän kanssa on ongelmia. Että meillä on niin kuin sitten jotain kuvapätkääkin, missä hän nilkuttaa niin kuin jalkansa ja on ollut näissä niin kuin tällaisessa. Että siinä mielessä semmoista raihnaisuutta on. Ja kyllähän totta kai tällä on niin kuin vaikutusta, että jos ja kun hän on enemmän ja enemmän pois julkisuudesta, hän välttelee näitä, on enenevässä määrin tullut käyttöön tämä, mikä neuvostoaikanakin oli. Ja nyt tietenkin se on erityisen, niin kuin, koska ikään kuin katsovia silmiä ja tämä niin kuin mediahuomio on jotain aivan toista tänä päivänä, niin tämmöiset spekulaatiothan lisääntyy koko ajan siitä, että jos hän on poissa julkisuudessa ja käytetään esimerkiksi nauhoitteita. Ja niin kuin aika lailla alkaa olla sääntö kuin poikkeus se, että kun Putin esiintyy jossain, niin niistä arvutellaan sitä, että oliko sitä nauhoite vai suora. Ja sitten voidaan niin kuin muita tietoja yhdistämällä olla varmoja, että okei, tämä on. Että kyllä me voidaan nyt sanoa, että hän oli siellä voiton päivän puhumassa, mutta sitten on muita esimerkiksi näitä televisiossa näytettyjä niin paljastettu, että tämähän on niin kuin nauhoitettu aikaisemmin. Ja se kertoo tietenkin jostain, että hän välttelee julkisuutta. Hänellä on jotkut syyt siihen. Koronarokotuksen yhteydessä hän vältteli niin kuin tätä, mitä muut maailman miehet näytti sitä, että näyttää, että otetaan rokote. Hän itse siihen vetosi niin kuin kansalaisiin. Jostain syystä hän ei halunnut näyttää yläruumistaan tai muuta. Kaikkia tämmöisiä, niin kuin, mitkä antaa ihan perusteltavia aiheita epäillä, että kaikki ei ole niin kuin kondiksessa. Eli jos me mennään tästä nyt sitä, että miten Putinille käy, niin kyllä nyt voin aika varmuudella sanoa, että kyllähän valtansa ehtoopuolella on. Mutta en uskalla mitään vuotta sanoa. Että toisaalta se tragedia on siinä, että kyllähän tässä perustuslakimuutoksen myötä niin tehtiin se, että tämä 24-ongelma, jolloin hänen pitäisi, niin kuin, olisi pitänyt sen vanhan perustuslain mukaan jättää paikkansa, niin se haluttiin ratkaista, koska ei systeemi näe yksinkertaisesti mitään, ja tämähän on niin kuin aivan onneton tilanne. Mitä sä veikkaat, että kuinka paljon sitten tämä Putinin terveydentilan heikentyminen voi vaikuttaa ihan politiikkaan? Kyllä mä sen näkisin, että tässä tullaan tähän, että Venäjä niin kuin semmoisena niin kuin tämmöisenä niin kuin sanotaan patronaalisena itsevaltaisena systeeminä, missä tyypillisimmin on se yksi isäntä ja sitten siinä on niin kuin ympärillä oleva eliitti, niin kyllä se vaikutus on se, että jos niin kuin vahvistuu. Toki se voi olla juuri se systeemi, että pidetään keinolla millä hyvänsä tuo äijä elossa, koska mun niin kuin asemat on tässä, että mun intressit on tuosta äijästä kiinni. Mutta sitten toisaalta voi olla, että kun me tiedetään, että se eliitti ei ole yhtenäinen, eli isäntä on se, joka pitää ne niin kuin hyvin eri tavoilla ajattelevat henkilöt, niin kuin yhteinen nimittäjä on Putin, niin jos se asema heikkenee, niin kyllähän silloin niin kuin vääjäämättä jossain vaiheessa niin kuin, ainakin paineet kasvaa siihen suuntaan ja edetään todennäköisesti siihen suuntaan, että sitten niin kuin alkaa syntyä niin kuin jonkunlainen yhteisymmärrys tässä eliitin kesken se, että nyt toi kaveri ei ole enää tilanteessa tasalla, että pitää tehdä jotain. Ja sitten siitä seuraava askel on sitten se, että sitten suunnitellaan, että jos me pohjutaan sitä, että voiko tulla niin kuin palatsivallankaapausta tai muuta. Tämä on yksi tekijä siinä, että jos Putinin niin kuin henkilökohtainen tämmöinen performanssi ja esiintymiskyky ja tilanteen tasalla olo heikkenee, niin sitten se vaikuttaa siihen, että samanaikaisesti todennäköisesti myös kaikki muutkin asiat menee niin kuin metsään, että kun me tiedetään, että kuinka riippuvainen systeemi on Putinin niin kuin omista ukaaseista ja päätöksenteosta, niin tästä on seuraus se, että hallinto alkaa halvaantua, tyytymättömyys kasvaa, jos me otetaan vielä tämä Ukrainan sodan konteksti siitä, niin eristäytyminen ja kaikki muut, niin kyllä nämä niin kuin yhteisvaikutus voi olla hyvinkin se, että sitten niin kuin jossain vaiheessa syntyy todella se tilanne elintin kesken, että nyt pitää hankkiutua hänestä eroon, että miten se sitten niin kuin tapahtuu, no historia tietää tietenkin tämmöisiä esimerkkejä, että Putin on jossain matkalla ja sitten hänet on siirretty turvalliseen paikkaan tai jotain muuta, jää Sotsille lomailemaan tai jotain muuta. Mutta mä sanoisin, että kyllä sitä ennen jo ehkä sitten olisi tullut vähän merkkejä jo siitä, että kuka sieltä mahdollisesti olisi nousemassa. Ja sitten myös kansalaistyytymättömyys, ei sitäkään nyt pidä niin kuin poissulkea, että sitten monesti tämmöisessä tilanteessahan sitten joku niin kuin siellä elitissä saattaa tähän vähänpä niin kuin käyttää
ainakin mahdollisuuksien mukaan mahdollisesti kansan jotain tukea. Mutta tämä on tietenkin se ongelmallinen, että jos eliitin asema oikein huononee niin kuin kansalaisten silmissä, niin silloin tätä korttia ei oikein voi käyttää. Sitten meillä on niin kuin tavallaan niin kuin vertauskuvat tulee jostain näistä niin kuin Afrikka-tyyppisistä niin kuin sotilasvallankaappauksista, jossa niin kuin täysin tämän eliitin ja tai miksei jossain noissa Aasian niin kuin diktatuureissa, missä on ollut näitä sotilasvallankaappauksia. Että kyllä tämmöiset riskit niin kuin on olemassa, mutta ja tämä on yksi komponentti, tämä heikkenevä terveys. Entä jos miettii ihan siis sitä politiikkaa, mitä Putin itse ajaa, että olisiko esimerkiksi mahdollista, että jos Putin olisi itse tullut jo joku aika sitten tietoiseksi omasta heikentyvästä terveydestään, tai että jos Putinilla itsellään olisi näköpiirissä, että okei, nyt välttämättä elinvuosia ei ole enää paljon, niin silloin se johtaisi aggressiivisempaan ulkopolitiikkaan. Ja puhumattakaan siitä, että jos esimerkiksi olisi sitten jotain semmoista sairautta, mikä vaikuttaisi ihan kognitiiviseen kyvykkyyteen, niin voisiko, niin kuin, että onko tämmöistä ollenkaan mietitty? No kyllähän on pohdintaa esimerkiksi siitä, että Putin ei ole henkisesti. Hurimmat puhuu, että hänellä on jopa skitsofrenia ja toiset puhuu ja siitä, että hänen lääkitys aiheuttaa tämmöisiä, jotka niin kuin olisi tavallaan tämmöisiä niin kuin vaiheittaisia, että on niin kuin semmoisia niin kuin hyviä hetkiä ja sitten on niin kuin huonoja hetkiä ja nämä huonot hetket on sitten just niin kuin pelottavia, että niin kuin päätökset on niin kuin impulsiivisia. Ja vaikka tämä nyt on aika villiä spekulaatiota, niin kyllähän tietenkin joissain, ennen kuin hänen julkisista esittymistä ei jää, niin kuin on todella kummallinen vaikutelma, että miksi hän on noin aggressiivinen just tuossa ja jotain muuta. Että onko se vaan jotain niin kuin hänen näkemyksen rakentamaa peliä tai jotain muuta. Että totta kai tämmöiset niin kuin vaikuttaa ja siitä mielessä on niin kuin huolestuttava ja onneton tilanne se, että se on muu eliitti siinä ympärillä on täysin kykenemätön ja on menetetty niin palautemekanismit silleen, että hyvin moni varmasti on ajatellut, että mikään hyökkäys Ukrainaan, niin se on aivan älytön vaihtoehto. Ja sitten taas toisaalta, niin, ja kenelläkään ei ole edellytystä sanoa tätä, koska hallitsija niin kuin haluaa kuulla vaan niin kuin hyviä uutisia ja sitten saa niin kuin rangaistus tavallaan se, että tämä on niin kuin just se itsevaltaisten systeemien tyypillinen niin kuin informaatio-ongelma, mikä niin kuin yleensä painee ajan myötä, että kuninkaalle voi viedä ainoastaan hyviä uutisia. Ja sitten toisaalta niin kuin siinä vaikuttaa se, että hän itse on ilmeisen vainoharhainen myös tässä suhteessa, että hän ei voisikaan niin kuin kertoa asioista kovin laajalle piirille, koska pelkää sitä, että se vuotaa tai jotain muuta, hän ei luota lähipiiriin. Että kyllä kaikki tämmöiset tekijät on siitä, mutta jos nyt ajatellaan sitä, että nyt jos Putin nyt tavallaan tai toisella siirtyy syrjään, niin mitä sitten? Niin tavallaan tässä on nyt aika lailla ollut esillä tämä, sanon, että mä en ihan ymmärrä sitä niin kuin keskustelua, että se niin kuin pysäytetään väärällä tavalla se spekulaatio, että ajatellaan, ja se, joka on vähän edelleen tavallaan tämän Putinin niin kuin aseman hyväksymistä sillä, että voi tulla vielä huonompi. Voi tulla, mutta ainoa tie niin kuin jonkunlaiseen muutokseen on se, että Putinista pitää päästä ikään kuin pois. Meillä on niin kuin turha kuvitella, että hän muuttaisi nyt kovin vahvasti. Tai jos hän muuttaisi hyvin radikaalisti, niin se on ihan sama asia, että sitten todennäköisesti on niin paljon tyytymättömyyttä jollain muulla niin kuin siellä eliitin taholla. Et siihen mä en usko, että kyllä se, niin kuin se avain on siitä, että jonkun pitää tulla tilalle. Se voi, ja hyvin todennäköisesti on jotain näistä silovikeistä, voi olla vielä haukampi, voi olla, yleensäkin voi olla taipumuskin vielä siitä, että näyttää, että olen vielä voimakkaampi, mutta mikä on aika lailla varmaa ja odotettavaa, niin kuka ikinä se seuraaja onkaan, niin sillä ei ole sellaista niin kuin suhde ja poliittista pääomaa, mikä Putinilla oli ja kaikki ne verkostot ja kyvyt niin kuin sitouttaa tämmöinen hyvin ristiriitainen eliitti itsensä. Eli se, mikä seuraa, mikä tämmöisessä tilanteessa yleensä seuraa, niin on väijämätön valtataistelu, eli tulee joku semmoinen eräänlainen niin kuin hajannuksen vaihe, että se tulee joku, mutta se ei kykene niin kuin luomaan omia verkostojaan, omaa ikään kuin piiriään ja tämmöistä tiimiään ja sitten tulee kilpailevia. Ja tämä on tietenkin, mitä venäläiset monesti varmaan just pelkää, että kun ei ole, kun tämä on vaihtoehto, niin mennään sitten ikään kuin suljetaan verhot ja toivotaan, että asiat järjestyy. Sen seurauksena se poliittinen niin kuin horisontti ja kyky ajatella eteenpäin on äärimmäisen lyhyt. Tämä on myös niin kuin iso ongelma, että poliittinen kriisi seuraa, se on aivan varma, että sen, mikä voisi niin kuin Putinin jälkeisestä ajasta, että minkälaiseksi se sitten muotoutuu, niin aika näyttää, mutta jos nyt optimistisesti sanoo, niin olen monta kertaa aiemmin tuonut eteen, että edellytykset Venäjän yhteiskunnalla tulla normaalimmaksi nyt kuin vuonna 1991, kun Neuvostoliitto romahti, niin on paljon paremmat. Sitten jos tulee valtataistelu, niin sitten tulee Yhdysvallat tai
muu länsi, niin tiskialta rahoittaa sitä demokraattista vaihtoehtoa tai jotain. Eikö länsi ole tukenut aika paljon näitä tämmöisiä, vähän niin kuin, jos ei suoraan, niin vähän niin kuin, mikä se on, niin kuin tönäisemmällä? On, ja tämä on erittäin hyvä keskustelu. Tämähän on semmoinen iso debatti. Siis osahan on sitä mieltä, että se tuki oli niin kuin liian vähäistä ja mitätöntä. Uskottiin liikaa, oli tätä optimismia, historian loppua ja kaikkea muuta, mikä nyt oli niin kuin kiistatonta. Mutta sitten taas toisaalta niin on sitä aika lailla sitä, että toinen yksi tekijä, miksi niin kuin länsi tärveli oman mainensa, oli se, että se oli liian tämmöistä niin kuin, siis ajatus siitä, että vain länsimaiset tavat niin kuin voi toimia ja tästä venäläisistä tavoista. Että siinä ei osattu niin kuin ymmärtää tavallaan tämmöisen mahdollisen niin kuin venäläisen kansalaisyhteiskunnan niin kuin erityispiirteitä. Tämän takia esimerkiksi tämä on jostain Soroksesta on tullut niin kuin kirosanalta tai muuta. Tämä totuus on varmaan jotain siltä väliltä. Että mun mielestä ilman muuta niin kuin olisi tarvittu enemmän tukea niin kuin avaintoimijoille. Mä luulen, että nyt ehkä toivottavasti ollaan viisaampia siinä suhteessa, koska silloin aika lailla, silloinhan Venäjän poliittisessa eliitissä näiden talousuudistajien mielessähän oli ajatus siitä, että kun keskitytään vain ja ainoastaan talouteen ja sen kuntoon saantamiseen, niin kaikki muu tapahtuu itsestään. Mutta tosin niin siellä ei välttämättä ollut edes kauheita intohimoja siitä, että no demokratia tai ei. Siellähän oli jotkut visio jopa tämmöistä niin kuin Chilen Pinochet-tyyppistä mallia, joka sitten on ollut varmaan niin kuin Putinin ajatuksessa, että markkinatalous on jees, niin kuin vauraus on jees, mutta demokratiat, niin ei. Että se tuo vaan kaaosta. Että se sitoutuminen on vähän niin kuin ollut myös niin kuin tällaista. Että tässä mielessä niin kuin mun mielestä se, mitä jos ajatellaan, että missä länsi teki virheen, niin oli se, että se olisi pitänyt silloin Jeltsinin aikana, kun sulla oli äärimmäisen hyvät suhteet Jeltsiniin, niin olisi pitänyt niin kuin enemmän olla kriittinen sen suhteen, että pitää huomioida paremmin myös tämä Jeltsinia vastustava oppositio. Vaikkakaan se oli kaikkea myötä kuin länsimielinen, niin silloin olisi ainakin niin kuin institutionaalisesti ehkä saatu paremmat edellytykset siihen, että tämmöinen niin kuin poliittinen kilpailu olisi juurtunut mielekkäämmällä tavalla Venäjälle, mutta jälkiviisaus on paras viisaus. Mutta sen voi sanoa, että kun toisinaan pelätään sitä, että onko Venäjä informaatio vaikuttanut lännessä vaaleihin, niin sitten taas toisinpäin, niin se on, pidämme sitä jopa toivottavana. Tämähän on aivan oleellinen kysymys ja tämähän on se keskeinen argumentti, millä Venäjä puolustautuu tai Kreml puolustautuu ja ne käydään, siis sehän on oikein, melkein semmoista symmetristä termien vaihtoa. Tosin Venäjä ennätti jo ensin, koska koko käsite informaatiosota taisi tulla jo silloin Georgian sodassa, niin alettiin viljellä sitä, että missä määrin niin kuin länsikaan tämmöistä massiivista. Sehän kumpuaa, puhutaan niin kuin informaatiopsykologisesta sodankäynnistä, mikä tulee sieltä neuvostoajan opeista. Tämä totta kai on, mutta antakaa mahdollisuus kansalle päättää tai antakaa kansan kysyä, niin se on tietenkin yleensä se argumentti, missä niistä Kreml joutuu vähän vaikeuksiin. Että totta kai vaikutetaan ja tuleekin vaikuttaa. Tässä mielessä mun mielestä siis pitääkin niin kuin kortit paljastaa. Ja jos jotain nyt niin kuin ehkä, no ei voi sanoa mitään hyvää tästä niin kuin seuraa, mutta jos löytää nyt jotain semmoista positiivista mahdollisuutta tästä nykyisestä välirikosta, niin nyt on niin kuin semmoinen teeskentely ja tämmöiset väärät päätelmät mun mielestä niin kuin loppunut. Eli me niin kuin, ja nimenomaan mä ehkä ajattelen sitä niin kuin Kremlin näkökulmasta, että semmoinen niin kuin, että vaikka he ajattelee, että se niin kuin länsi haluaa niin kuin tuhota heidät niin kuin tämmöisellä niin kuin informaation vaikuttamisella, niin ei ole semmoisia niin kuin vääriä odotuksia, mitä saattoi olla. Eikä meillä ole myöskään sitten semmoisia typeriä illuusioita siitä, että mahdollisesti siellä on Putin haluaa kuitenkin on valmis luovuttamaan valtaa tai hyväksyä jotkut demokraattiset pelisäännöt, että ei. Että siinä mielessä ollaan niin kuin tavallaan äärimmäisen epätoivottavassa ja vaarallisessakin tilanteessa, mutta toisaalta niin tässä semmoinen niin kuin teeskentely on loppunut. Joo. Nyt voisi ehkä lyhyesti vielä mennä tähän voitonpäivään. Joo. Eletään siis vuotta 2022, jos joku katsoo tämän jakson myöhemmin tai kuuntelee. Niin mitä ajatuksia sulla heräsi tästä voitonpäivästä? No, siihen ladattiin tietenkin aika lailla tässä julkisessa keskustelussa niin kuin odotuksia ja ihan ymmärrettävistäkin syistä, koska se nyt tietenkin ajallisesti sattui tämän sotilasoperaation kannalta semmoiseen tilanteeseen, missä olisi voinut olettaa, että nyt on saavutettu joku välietappi ja voidaan viettää se niin kuin nimenomaan semmoisena niin kuin aitona voiton juhlana. Toki siinä on nyt pikkusen ehkä unohdettu se, että me puhutaan niin kuin tavallaan tämmöisestä niin kuin vahvimmasta ja laajimmin jaetusta juhlapäivästä ja tämmöisestä poliittisesta rituaalista, joka Venäjällä on, jossa siis voi sanoa, että sitä vietetään yhtä varmasti kuin kevät tulee, tapahtui mitä tapahtui, koska se on tämmöinen tämä toisen maailmansodan ikään kuin muistijälki ja se trauma on niin valtava.
se, että sit se, ja sitten siinä on niinku kaksi puolta, että yksi on se, että miten valta ja hallinto sitä käyttää, semmoinen poliittinen käyttö, ja sitten toisaalta on tämä yksityinen, ja tämähän tapahtuu, siis jos mitä historiaa ajattelee, niin sehän alkoi vasta sen viettäminen siis 60-luvun puolivälissä. Sitä ei niin kuin vietetty Stalinin aikana eikä vielä Hruštšovin aikana, vaan Brežnevin aikana vasta. Ja se liittyy just tähän, että kun alkoi olla se niin kuin neuvostosysteemi, alkoi ensimmäistä kertaa niin sanotusti yskiä, niin sitten piti palata menneeseen. Ja sitten taas Jeltsinin aikana, niin siinä oli taas tämä, että se assosioitu tämmöiseen niin kuin kaikkeen neuvostoliittolaiseen toimintaan. Sitä ei niin kuin siinkään halottu ja se jäi niin kuin tavallaan tämmöiseksi niin kuin tästä oli aina vietetty, eli perheiden, kuolleiden omaisten ja perheiden tämmöinen ikään kuin muistohetki. Eli siinä mielessä niin kuin enemmänkin tämmöinen traumaan, vaikka se oli voitto, että se ilo liittyi siihen, että sota oli loppu enemmän kuin siihen, että ha, Berliiniä tai olemme niin kuin pallanneet puoli Eurooppaa. Ja sitten niin kuin Putinin aikanahan tästä on tehty siis semmoinen, että se on niin kuin myös semmoinen poliittisen vallan hallinta, että se kaapattiin ikään kuin kommunistien vaalimana juhlana, yksityistettiin nimenomaan Kremlin juhlaksi ja tähän herätti paljonkin semmoista niin kuin kitinää ja kritiikkiä niin kuin Venäjällä kommunistien taholta sitä, että valtapuolue varasti heiltä tämän juhlan ja käyttää sitä, niin kuin, koska he tietenkin halusivat niin kuin puhua Stalinista ja kaikesta muista. Mutta sitten yksityisellä tasolla kritisoitiin myös tätä, että nyt valtio niin kuin yksityistää sen ja tekee tässä siitä tämmöisen niin kuin karnevaalin. Vaikka se yleisesti ottaen niin kuin tuetaan. Eli tavallaan se, no se on voi sanoa hyvin tyypillinen tapa Venäjällä toimia, että näin merkittävää kansallista juhlaa ei voi jättää kansalaisten käsiin, vaan se pitää olla vallanomistuksessa. Tästäkin on esimerkiksi esimerkkinä tämä vaikka tämä kuolematon rykmentti, nämä, kun kävellään näiden sodassa kuolleiden kuvien kanssa, niin se alkoi itsessään yksityisenä tämmöisenä kansalaisyhteiskunta-aloitteena. Ja sitten Kremlin jotkut joku nuorisojärjestö kaappasi sen itselleen tai kansan mikäli ja kansanrintamaorganisaatio kaappasi itselleen, koska ajatteli, että tämä on niin tehokas ja tämmöistä niin kuin riippumattomasti kansalaisia mobilisoivaa toimintaa, niin sitä ei voi sallia, se on liian vaarallista. Eli tavallaan kyllä tämä voitonpäivä on ja elää, mutta se on totta kai silloin tällä hetkellä Putinin kasvot. Mielenkiintoista on tietenkin nähdä, että siinä vaiheessa kun Putin poistuu, niin mä luulen, että se voi muuttua niin kuin hyvinkin radikaalisti, että tämmöinen hirvittävä patriottinen pöhötys ja uho niin häviää siitä. Riippuen tietenkin siitä, että jos Venäjä nyt sitten esimerkiksi ottaisi taas käänteen esimerkiksi Eurooppaan ja tavallaan näyttäisi, että tämmöinen niin kuin eristäytyminen Euroopasta ja haluttaisiin niin kuin normalisoida suhteet länteen, niin hyvinkin, ei se nyt varmaan poistaisi mitään sotilasparaateja, niitäkin tultaisiin jatkossa näkemään, mutta tämä tämmöinen niin kuin uho ja sen tyyppiset puheet, mitä nyt niin kuin eilenkin nähtiin, niin niitä varmaan olisi vähemmän. Niin tuossa oli mielenkiintoinen symbolinen juttu, kun on samana päivänä Eurooppa-päivä ja tämä voitonpäivä, niin siinä on monenlaista symboliikkaa ja vähän ehkä ristiriitastakin. Se on äärimmäisen niin kuin kiehtova ja sitten kun se on tavallaan siihen suuremman isänmaallisen sodan tai tämän voitonpäivänkin juhlintaan, tutkimusprojekti aikoinaankin, missä oli aikaa ennen tätä Krimin valtausta, niin silloin se oli kiehtova, koska siinä oli se ristiveto, että siinä oli paljon tätä yritystä myydä sitä niin kuin kansainväliselle yhteisölle, läntiselle yhteisölle. Se oli äärimmäisen tärkeä, niin kuin nähtiin diplomaattisesti tämmöisenä jopa käyntikorttina, jonkunlaisena niin kuin tämmöisen eräänlaisen niin kuin venäläisen soft powerin ajatuksena, jossa niin kuin nimenomaan Venäjä kantoi niin kuin raskaimman taakan natsismin kukistamisesta. Huomne Venäjä, korostettiin, ei koskaan puhuttu Neuvostoliitosta, vaan Venäjä nimenomaan haluttiin pyyhkiä kaikkea tätä niin kuin neuvostoaikaan liittyvää. Puhuttiin sitä, miten venäläinen sotilas siellä taisteli. Nyt puhutaan ihan avoimesti niin kuin neuvostoliittolaisesta. Eli tavallaan tässä, että kun oli tämä liennytysvaihe ja siellä oli äärimmäisen arvovaltakysymys, oli myös se, että siellä oli länsimaiset johtajat seuraamassa paraatia. Ja nythän tämä on kaikki mennyt. Että siinäkin mielessä tämä kytkeytyi tavallaan tähän niin kuin eurooppalaisuuteen, että meillä on niin kuin tavallaan tämä eurooppalainen yhteys. Medvedevin aikana erityisen paljon korostettiin ja nyt tässä niin kuin eristäytyneisyyden tilassa, niin tässäkin mielessä niin voi puhua aivan niin kuin ennennäkemättömästä siis diplomaattisesta tappiosta, koska me ei nähdä siellä, ja tullaan itsessään tähän kysymykseen, kun oli tämä, että onko Venäjä, niin kuin miten nämä kansalaiset tai valtiot, jotka nyt saattaa suhtautua niin ja näin Putiniin tai tukeeko ne niitä, niin kyllä me niin kuin voitonpäivän paraatissa nyt nähdään, että eipä niitä kauheasti ole just tästä mainehaitasta johtuen. Tosin tänä vuonna nyt Venäjä ovelasti ilmoitti, että vieraita valtion edustajia ei kutsuta. Viime vuonna oli Turkmenistanin presidentti, oli ainoa, joka siellä oli. Ja tässä on sitten niin kuin tämä arvovalta. Mutta voitonpäivä summa summarum aika heikko esitys. Todella heikko esitys ja
En ehkä nyt yhdy vielä semmoisiin kaikkiin niin kuin heittoihin ja spekulaatioihin, mitä tässä on tullut, että tämä jäi viimeiseksi Putinin voiton päiväksi, mutta ei sekään välttämättä mahdotonta. Ja tai sitten myös se, että koska tämä jäi näin pannukakuksi, niin sitten kansalaisten keskuudessa herää niin paljon kysymyksiä. Mä en tähän niin usko, koska mä just sitä korostan, että tämä on kansalaisille, tässä on niin kuin se niin vahva se yksityinen juttu. Että se, ne poliittiset riskit liittyy sitten siellä niin kuin voimaväen keskuudessa, että helvetti, että mikä niin kuin, surkea esitys, että ei voittajavaltio ei voi käyttäytyä näin tai jotain muuta, niin tämä voi olla se ehkä se poliittinen riski, mutta en mä niin kuin kansalaisten keskuudessa muuten, että voi olla, että on aivan iloisia siitä, että tämmöistä niin kuin yberuhoa olisi vähemmän. No yksi kysymys tulee tähän loppuun. Itse asiassa sen jälkeen voisi vielä vetää tämmöisen pienen tiivistyksen tästä jaksosta, mutta pidätkö sä mahdollisena, että kun sitä on sanottu, että Putinille on annettu väärää informaatiota Venäjän armeijan kyvykkyydestä tai sitten tästä sotamenestyksestä ja että Putinilla ei välttämättä olisi ollut se paras mahdollinen tilannekuva, niin semmoinen ajatus on tullut, että olisiko mahdollista, että itse asiassa tässä ei ole pelkästään ollut kysymys siitä, että on pelätty Putinin reaktioa, vaan että sitä oltaisiin ihan tarkoituksella annettu. Eli toisin sanoen, että voiko olla niin, että tällä hetkellä Venäjän sisällä olisi jo joitain tahoja, jotka haluaisi päästä Putinista eroon siellä ihan, voisiko sanoa, eliitissä tai ylimmässä johdossa. Ja sitten niin kuin oltaisiin järjestelty tämmöinen pieleen mennyt sotaoperaatio. Tämä nyt on vähän silleen, voi sanoa, että vähän foliohattukamaa, mutta... Joo, ei. 4D-shakkia. Joo, ei kyllä. Tätä on ollut. Sama liittyy tähän, kun on nähty näitä mystisiä tulipaloja ynnä muita kaikkia, että ja siis esimerkiksi rautatiekiskojen sabotointia, jossa oli siis ihan näiden Venäjän valtion rautatieyhtiöiden työntekijöitä, jotka siis liittyy just näiden, että kuljetetaan siis panssareita tai jotain polttoainetta niin kuin rajoille tai näille joukoille. Eli siis tämmöistä niin kuin sabotointia, joka siis niin kuin tavallaan selkeästi viitteitä siitä, että ne on venäläiset toimijat itse eikä mitkään niin kuin Ukrainaan soluttautujat. No, mä näkisin, että selittävä tekijä on siitä, että ne yhteydet niin kuin Venäjän ja Ukrainan välillä on edelleen niin tiiviit, kaikki sukulaisuussuhteet ynnä muut, että tämä on se selittävin tekijä, joka sitten tietenkin antaa myös viitteitä siitä, että kun se sodan vastustus siellä Venäjän sisällä on niin kuin paljon laajempaa kuin se niin kuin virallisesti näkyy. Mä en ihan tuommoiseen niin kuin masterplaniin nyt niin kuin usko suoraan, mutta se saattaa, että se johtaa siihen. Että kyllä mä niin kuin sen suurimman, niin kuin, tässä näkyy tämmöinen niin kuin heikko-vahva systeemi tai heikko-vahva mies tyyppinen niin kuin kuvio, jossa niin kuin me pelataan niin kuin aika lailla tähän imagolla ja länsi on mennyt aika pahasti tähän retkuun, erityisesti silloin 2014, missä niin kuin oli paljon tätä, että Venäjä pystyy tekemään mitä vaan ja Putin on nero ja kaikenlainen suunnitelmat, mutta kyllä se kyllä aika lailla niin kuin toimi myös sillä, että se pystyi luomaan tämmöisen ikään kuin käsityksen, mutta sitten kun se mennään sinne niin kuin käytäntöön, niin me huomataan, että asiat ei toimi alkuunkaan. Just tämmöinen niin kuin vallan vertikaali, joka tulee sieltä niin kuin keskusjohtoisesti, niin sitten se näkyy siitä, että kukaan niin kuin alemmilla tasolla ei oikein halua ottaa vastuuta mistään. Sitä se siirretään eteenpäin ja sitten ollaan niin kuin luovia kyllä siitä, että saadaan näyttämään asiat hyvältä. Ja sitten tässä on niin kuin vuosien, eli vuosikymmenten niin kuin kasautuneet vaikeudet, jotka nyt niin kuin näkyy. Että eihän me ollaan niin kuin koskaan ennen sitten toisen maailmansodan niin Venäjällä ollut tämän mittaluokan sotilasoperaatiota. Ja nyt nähdään, että ne kaikki strategiset opit, jotka tämmöiseen on ollut, niin on todella vanhentuneita ja huonoja. Plus korruptio ja kaikenlainen muu sitten se, mikä tiedetty jo aikaisemminkin, että tämä Venäjän niin kuin armeijan reformikaan ei oikein johtanut mihinkään. Siis asevelvollisuussysteemi ei toimi. On ne kaikenlaisia, niin paljon erilaisia porsaanreikiä, missä sitten kaikki vähänkin kynnelle kykenevät pystyy välttämään palveluksen. Eli siellä ei ole terveimmät ja kyvykköimmät, vaan siellä on köyhimmät ja sairaat. Niin kuin varusmiehinä. No palkka-armeijan puolella oli nämä niin sanotut kontraktit, joka on siis yritys ollut tätä, että Venäjä muutettaisiin palkka-armeijaksi. Me nähdään paljon esimerkiksi näistä vangeiksi jäänyistä, että heidät on pakotettuja sinne. Eli he haluaisivat irtisanoa sopimuksen, mutta ei he pysty. He ei saa niin saamiaan rahoja tai korvauksia ynnä muuta. Eli kaikki tämmöiset tekijät niin kuin kyllä edesauttaa siitä, että motivaatiota ei ole, päätöksentekoa ei voida ulottaa paikallistasolle ja sitten vielä tilanne on se, että on niin kuin täysin tämmöinen niin kuin pakkomielteinen niin kuin geopoliittisissa harhoissaan niin kuin riutuva
ikääntyvä itsevaltias, jolle ei kukaan kykene niin kuin sanomaan kriittistä tietoa, niin kyllä mä niin kuin näkisin, että tämä on ollut se, niin kuin se lähtökohta. Mutta sitten niin kuin tuohon vielä, että kun nyt kun tämä tilanne on ollut päällä, niin en niin kuin poissulku. Nythän on tullut koko ajan näitä, että siellä niin kuin upseerit kieltäytyy niin kuin noudattamasta käskyjä ynnä muuta, että et siis tavallaan se, että semmoinen tahtotila puuttuu niin kuin tyystin ja sitä kautta välillisesti voisi olla sitä tavalla, että on tämmöinen, että heitä ei vähäkään kiinnosta se, että minkälaisen kuvan tämä niin kuin operaatio niin kuin antaa Putinille, että he ei niin kuin samaistu tähän. Et mä näkisin ehkä niin kuin tämmöisen välillisenä ikään kuin sabotoinnina, että näytetään niin kuin keskisormea sinne, että ei mulla ole mitään syytä niin kuin sitoutua tämmöiseen. Että semmoinen ajatus, että nyt teen tätä, koska haluan osoittaa niin kuin kunnialta meillä mahtavalle presidentille ja ylipäällikölle, niin tämmöistä on niin kuin ilmeisen tai siis käytännössä sitä ei ole siellä suorittavassa portaassa. Sitä on sitten kotisohvalla näissä jossain Putinin kannattajissa, jotka nimenomaan sitten mielellään niin kuin antaa sen tukensa nimenomaan sieltä niin kuin televisiopropagandan kautta, mutta ei kuuna päivänä lähtisi itse taistelemaan. Joo, koska siis se tuntuisi, sanotaan, aika epätodennäköiseltä, että kukaan olisi suunnitellut tätä operaatioa sillä tavalla, että se olisi syötetty Putinin ajatukseksi, että hei, että lähdepä tuonne sotaan sillä ajatuksella, että se menee pieleen ja valta vaihtuisi. Sehän olisi aika julma kavere. No niin, se olisi, ja salaliittoteorioiden ongelma on just se, että se toimii siihen sen ensimmäiseen, että voisi olla, että joku tekee jonkun noin pahan niin kuin jäynän tai kostaa jollain, että se antaa tarkoituksellisesti vääriä tietoja, mutta sitten yleensä siinä, missä mennään niin kuin siihen salaliittokompastoon, että sitten ikään kuin emme voida koskaan, niin kuin, historiahan ei tapahdu koskaan niin, että jos yhdestä asiasta seuraa vain se yksi, vaan siitä voi seurata mitä tahansa. Ne vaihtoehdot on niin kuin, siinä mielessä on aika ambivalentti tilanne, kun salaliittoteoria lähtee aina siitä, että sit, kun on se tapahtunut se yksi, niin siitä vääjäämättä seuraa se, että voisi olla se toinen vaihtoehto olla se, että okei, Putinille niin kuin se, syötetään väärää tietoa. Sotilasoperaatio menee pieleen, mutta seurauksena ei olekaan Putinin aseman niin kuin heikentyminen, vaan siitä tulee niin kuin entistä niin kuin hirveämpi diktaattori ja nämä, jotka sitä on antanut sitä väärää tietoa, niin joutuu itse uhatuksi. Eli tämmöinen niin kuin random puoli siinä on. Kanssa. Tässä on yksi sellainen, mitä kanssa oli lukenut, että mahdollisuus, että nämä tulipalot Venäjällä myös olisi sitten, voisiko sanoa, Putinin itsensä järjestämiä, että semmoinen keino, jolla pyrittäisiin viestimään, että hei, nyt on vastarintaa, joka pitää sitten kukistaa mahdollisesti väkivaltaisesti ja sen avulla sitten taas entistä enemmän kiristettäisiin. Se on mahdollista, mutta yksi, mikä tuli mulle myös mieleen ja se on ihan varten otettava, koska kyllä tämän tyyppisiä niin kuin provokaatioita on käytetty ennen ja sitten siellä on niin kuin televisiokamerat paikalla tai jotain muuta. Yksi, mikä on ollut vähän ehkä, mikä ei palvele, on se, että siellä ei nyt kaikilta osin ole, ne on tullut aidosti niin kuin tämmöisenä paljastuksena, että siellä on niin kuin tämä, mikä on myös tietynlaisen niin kuin aivopesun niin kuin lopputulemahan venäläisessä tämmöisessä propagandan raportoinnissa on se, että kukaan ei tunnu esittävän vakavaa kysymystä siitä, että kun joku tapahtuma on se, että minkä takia siellä on televisiokamerat niin kuin paikalla. Että ikään kuin, suoraa lähetystä on, kun FSB menee jonnekin ja paljastettiin, että täältä löytyy vaikka tämmöinen tai joku vastaava tilanne, että tässä on nyt televisiokamera paikalla ja täällä me nähdään, kun ukrainalaiset sabotöörit tekee tätä ja tätä. Niin kuin, joka on niin mielestäni looginen kysymys on se, että hetkinen, että jos se näin on, niin vaikuttaa sitä vähän, että taas lavastettu. Niin kaikilta osin näissä ei ollut niin kuin tätä, että koska se kiusaus mun mielestä Venäjän yksi propagandan niin kuin heikkous on tuossa, että sillä on aina kiusaus ikään kuin antaa tämmöistä niin kuin live footage tyyppistä, niin kuin, jolla se luo semmoisen niin kuin siihen perustelevisiokatsojaan semmoisen niin kuin kovan, että se näyttää uskottavammalta, se vetoaa ja kaikkea muuta. Eikä tämmöinen niin kuin joku neuvostosukupolven niin kuin vähän koulutettu, niin ei välttämättä tämmöisiä niin kuin osaa tällä tavalla kysyä. Jos taas se olisi ollut varmemmin provokaatio, niin kun mä olisin sen kaikessa niin kuin kyynisyydessään, mutta en yhtään epäile, etteikö siihen olisi valmiutta, niin oltaisiin tehty esimerkiksi jotain iskuja ja tulipaloja siviilikohteisiin. Ja sitten olisi näytetty näitä, koska tätähän on propagandassa käytetty esimerkiksi Donbassin osalta ja edelleenkin. Siis tämä on silmiinpistävä, että Putin vetosi tässä puheessaan, eilisessä puheessaan, tämän Odessan virastotalon tulipaloon, joka oli siis tämmöinen, mikä edelleen niin kuin oli tämmöinen niin kuin käänteen tekevä tässä niin kuin silloisessa propagandassa. Tätä taisi tapahtua 2015 toukokuussa, jossa siis oli näitä jotain niin kuin venäjämielisiä toimijoita. Oli tässä jossain isossa virastorakennuksessa Odessassa, jossa syttyi sitten niin kuin tulipalo ja sinne palo kuoliaksi.
syylliset oli sitten ilmeisesti näitä niin kuin ukrainalaisia tai ukrainalaisia fasisteja niin kuin venäläisessä propagandassa. Ja tätä käytettiin edelleen vielä eilen puheessaan, niin hän vetosi tätä, niin kuin, että hän todella siis uskoo näihin. Ja sitten hän tietenkin Donbassista on syötetty vaikka mitä kaikkia lavastettuja juttuja tähän niin kuin suurin piirtein kadulle ristiinnaulutuista lapsista ja kaikenlaista tämmöistä, jotka on siis kaikissa on oleellista se, että siinä käytetään niin kuin tämmöisiä viattomia siviiliuhreja. Ja sehän on niin kuin kaikkea, mikä niin kuin puree. Että jos nyt tämmöistä provokaatiota siinä, että oltaisiin haluttu lietsoa tämmöistä niin kuin todellista kostomielialaa, todellista pohjaa sille, että nyt kansalaiset on valmiita taistelemaan, niin en mä niin kuin provosoisi silloin jotain ihan aidosti merkittäviä, niin kuin vaikka ammusvarastoja, koska ne on tärkeitä, vaan pikemminkin jotain lastentarhoja, kouluja ja tällaisia. Onko muuten siitä sulla tietoa tai onko siitä mitään signaaleja, että vaihteleeko se, niin kuin, jos sä oot niin kuin Moskovan tai täällä jossain Ukrainan lähellä, vai sitten jos sä asut jossain niin kuin siellä Mongolian arojen suunnalla, että toisin sanoen, että kuinka jotenkin purevaa tämä propaganda on, tai että jos sä oot vaikka tosi kaukana Moskovasta, siellä oikeasti kaukana idässä, niin onko se, kiinnostaako niitä tämä Ukraina edes ollenkaan, niitä venäläisiä? No kyllä Venäjä on tuossa suhteessa aika, niin kuin voisi sanoa, kolonialisoinut itse itsensä, että siinä mielessä niin kuin tavallaan se televisiovalta ulottuu niin kuin kaikkiin kolkkiin, ainakin mun ymmärryksen mukaan, kun jos katsotaan näitä erilaisia niin kuin asenneparametria, niin ei niin kuin tältä osin ei voisi sanoa, että syntyisi mitään merkittävää niin kuin maantieteellistä eroa. Toki on se, että esimerkiksi puhuttu, että Siperiassa tietyllä alueella, erityisesti niin kuin Kaukoidässä, just nämä Habarovsk, Vladivostok ja sitten jotkut muut, niin niissä on aika vahvaa semmoista oppositiohenkeä. Ja se juontuu tavallaan siitä niin kuin keskusta-periferia-suhteesta tavallaan tästä niin kuin katkeruudesta se, että ei Moskovasta saada niin kuin mitään vastinetta niin kuin näille. Ja tätä ilmapiiriä on niin kuin muuallakin. Mulla ei ole niin kuin dataa, eikä tiedä onko vielä saatavilla dataa, että voitaisiin niin kuin alueellisesti tätä esimerkiksi tämän Ukrainan sotaan liittyen niin kuin tutkia. Mutta nyrkkisääntöhän on se, että totta kai nämä mitä isommat kaupungit, Moskova, Pietari, Novosibirsk, Jekaterinburg, muutamat muut, niin on kaikkein kuin oppositiohenkisempiä. Siellä asuu koulutetuimmat, nuorimmat, tällaiset väestö, jossa on eniten sitä niin sanottua oppositiopotentiaalia. Ja mitä periferisempi, pienempi, köyhempi alue, niin sen yleisemmin niin kuin vahvemmin Putinia tuetaan. Mutta nyt esimerkiksi tässä sodan tuessa niin oli nähtävissä tämä, että esimerkiksi nyt kaikkein köyhimmissä perheissä niin on tätä epäilyä kaikkein eniten tätä sotilasoperaatiota kohtaan, mikä on itse asiassa aika mielenkiintoista, että siihen on niin kuin tavallaan loogiset perusteet on siitä, että nämä pakotteet alkaa näkyä, taloustilanne huoletta. Osin saattaa myös näkyä niitä, että hyvin monet näistä sodassa kaatuneista ja siellä taistelevista niin on näistä köyhistä perheistä. Mutta itse asiassa on enää muutama minuutti nauhoitussa aikaa jäljellä. Mutta tämmöisen voisi kysyä vielä, että onko nyt, jos miettii siis Venäjän eliittiä, niin voisiko olla, että vaikka tämän Venäjän eliitin intresseissä ei pakosti olisi ollut se, että tämä sotilasoperaatio varsinaisesti nyt sitten menee totaalisesti pieleen, mutta voisiko sanoa näin, että siellä eliitin joukossa olisi ihmisiä, jotka niin kuin toivoisi, että Venäjä sitten vetäisi joukkonsa pois, jotta sota loppuisi ja siinä niin kuin tämmöinen heikko sotilaallinen, että Venäjän heikko sotilaallinen menestys sitten edesauttaisi sitä, että se sota loppuisi. No se on hyvä kysymys, että onko tuo jälkimmäisen niin kuin kautta, että ajatteleeko näin, mutta se mikä voi aivan varmuudella sanoa, niin kuin mä uskon, että jopa enemmistö niin kuin eliitistä, jos, tai puhutaanko nyt poliittisesta establishmentista, niin varmasti ajattelee, että olisi ollut huomattavasti parempi, että tätä ei olisi alkanut ja saattaa jopa ajatella, että olisi ollut parempi, että ei ole edes niin kuin krimiä tai jotain muuta, varsinkin jossain tietenkin talouspiireissä, vaikka siitä on nyt tullut osa tätä, mutta ajattelee ehkä näitä, että täällä on niinku semmoisia niin paljon negatiivisia seurauksia. Ja kiistatta niinku koko tämä Itä-Ukraina-kysymys, niin se on mikään muu kuin iso niinku murheenkryyni. Et varmasti näin. Toinen kysymys on sitten, että onko toivoa siihen, että edesauttaisi tämä Venäjän heikko menestyminen siitä, niin sitä on vaikea sanoa. Varmasti ehkä, tai sitäkin voi olla, mutta varmuudella voin sanoa sitä, että kyllä niin kuin merkittävä osa, että jollei peräti selkeä enemmistö, niin olisi toivonut, että tätä hyökkäystä ei olisi koskaan alkanutkaan. All right, mutta hyvä. Nyt on tullut aika perusteellinen jakso.
Joo, ei ole mullakaan enää kysymyksiä tähän settiin. Kiitos Jussi sulle. Kiitos, kiitos. Joo, kiitos vierailusta ja kiitoksia kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsit jaksosta, pistäkää peukkuu. Tulkaa ihmeessä kommentoimaan tuben puolelle ja me nähdään ja kuullaan taas ensi jaksossa.